kisassa, joka järjestetään nyt kymmenien vuosien tauon jälkeen. Lähdetään ensimmäiseen kilpailupäivään. Tervetuloa seuraamaan yleisurheilun Eurooppa vastaan Yhdysvallat -kamppailua. Tämä kulkee englanniksi nimellä The Match, jonka ehkä voisi suomentaa kamppailuksi. Maaotteluilla ja maanosienkin välisillä mittelöillä on yleisurheilussa pitkät perinteet. Aika moni niistä kuitenkin hiipui ja lopullisesti kuoli kultavuosistaan vuosikymmeniä sitten. Yksi sieltä selviytyi, sinnittelijä voi edelleenkin hyvin, Suomi vastaan Ruotsi. Ruotsi-ottelu Finnkampen, mutta myös tätä kamppailua ollaan nyt herättämässä jälleen henkiin. Toki tämä vastaava kamppailu on toiminut hyvin esimerkiksi golfin puolella. Ryder Cup, Solheim Cup nimellä naisten puolella kulkeva kilpailu on perinteikäs, arvostettu. Ja varmasti samaa tämän puolesta haetaan. Kahteen päivään on siis tarkoitus käydä nämä kilpailut. Kaikki kenttälajit, juoksulajit, pisin juoksumatka 3000 sileänä ja esteillä vuorossa näissä kilpailuissa. Vähän on sellaisia lajikohtaisia sääntömuutoksia tullut mukaan tähän kamppailuun. Mennään ehkä niihin lähemmin sitten, kun aina kyseistä lajia urheillaan, mutta tavoitteena on käydä laji mahdollisimman tiiviisti läpi. Mukana siis kummastakin joukkueesta, Yhdysvalloista ja Euroopan parhaista mukana. 4 kilpailijaa per joukkue ja yhteispisteitä lasketaan. Ei ole erikseen naisten ja miesten kilpailua, vaan ihan puhtaasti Eurooppa vastaan Yhdysvallat. No etukäteisasetelmat näyttäisi siltä, että Eurooppa olisi hieman niskan päällä, kun lähdetään tähän otteluun. USA:n mestaruuskilpailusta on kovaa porukkaa tullut. Kaikki, jotka urheilevat USA:n mestaruuskilpailussa kärkisijalla, ovat kovia urheilijoita, mutta heiltä ehkä vähän enemmän sitä kaikkein terävintä kärkeä tästä joukkueesta puuttuu. Kilpailut käydään siis Valko-Venäjällä Minskissä Dynamo Stadionilla, joka vetää sellainen reilut 20 000 ihmistä. Vanha stadionhan tuo on. Se on rakennettu jo vuonna 1934. Se tuhoutui toisessa maailmansodassa ja jälleen rakennettiin 50-luvulla. Ja viimeisin perusteellinen remontti on saatu valmiiksi viime vuonna. Tämä stadion isännöi muun muassa aikana Neuvostoliiton ja Yhdysvaltain välistä maaottelua ja myös vuoden 1980 Moskovan olympiakisojen muutamia jalkapallootteluita. Ja yleensä on saatu paikalle seuraamaan tätä kamppailua, jossa tosiaan Euroopan joukkueesta on päässyt mukaan sellaisilla kriteereillä, että Superliigan voittajat pääsivät mukaan ja sen jälkeen ajoissa 3 parasta. Toki ihan kaikki lajien ei näitä parhaita olla saatu mukaan. Ja sitten on luvattu 10 urheilijan kiintiö valkovenäläisille. Toki useissa lajissa valkovenäläinen mahtuu ihan omien suoritustensa perusteella mukaan joukkueeseen. Yhdysvalloista kutsu lähti ilmeisesti 4 parhaalle mestaruuskisajan kilpailijalle, mutta tosiaan aina vähän mitä kovemmaksi suhteellisesti lajissa mentiin Yhdysvaltain puolella, niin sen enemmän siellä niitä poisjääntäjä oli. Taso laajaa kuitenkin Yhdysvalloissa. Näin se on, ja tietysti tuo Dohan maailmanmestaruuskilpailujen läheisyys vaikuttaa itse kunkin päätöksiin. Toisaalta voidaan ajatella, että on joillekin se hyvä viimeinen valmistava kilpailu, ja kun vähän aikaa ei ole kisoja kenties ollut, niin tämä tulee sopivaankin saumaan, ja osa sitten aivan huipuista ajattelee, että nyt on vaan viimeisten virittelyjen aika kisaamaan, ei ole enää tarvitsisi lähteä, ja niinpä täältä jotkut ovat vetäneet nimensä lähtölistoista pois näissä aatoksissa. Kyllä, jos seurasitte etukäteen sitä, että keitä tänne olisi mahdollisesti tulossa, niin
todella iso osa siitä porukasta meni uusiksi niihin nimilistoihin, jotka lopullisesti julkistettiin aivan kisojen alla. Muun muassa sieltä Oliver Helander, kuten tiedetään, joutuu jättämään tämän ottelun väliin olkapäävamman takia. Suomalaista mukana Anni-Mari Korte 100 metrin aidoissa ja Camilla Rickardsson 3 tonnin esteissä. Nämä lajit käydään huomenna. Kaiken kaikkiaan, jos ajatellaan kuitenkin vaikka Euroopan joukkuetta, niin siellä taitaa olla peräti 13 viime vuoden Euroopan mestaria, eli oikeinkin hyvä otos, ja 6 eurooppalaista maailmanmestaria, eli kyllä täällä kovia urheilijoita mukana on. On, ja Yhdysvalloistakin on isoja tähtiä. Allison Felix juoksee täällä 400 metriä, ja pituudessa nähdään kovia kilpailijoita huomenna naisten puolella. Tässä on käynnissä naisten seiväshypyn loppukilpailu, jossa valitettavasti Yhdysvallat ei saanut 4 osallistujaa mukaan. Tämä käydään 7 kilpailijan voimin. Tässä Irina Zuk ylittää korkeuden 4.40. Ja se täytyy tosiaan huomioida, että rimalajeissa on tehty semmoinen sääntömuutos, että kilpailijoilla on käytössä ainoastaan, tässä nähdään 8 yritystä koko kilpailussa. Jos menee yli, niin menee yli. Jos putoaa, putoaa ihan normaalisti, mutta ne myös syövät näitä yrityksiä, mitä jokaisella kilpailijalla on. Rima alkaa tulla alas ja tämä syö tosiaan myös Ruotsin Angelika Bengtssonin näitä kokonaismääriä. Bengtsson 4.81 maansa ennätys hallissa hypättynä tällä kaudella, ja Ruotsi ottelun voittaja Tukholmasta muutama viikko takaperin. Niin, hän piti meitä siellä jännityksessä ja takelteli vähän alkukorkeuksissa ja mietittiin, että mitenkäs tässä käy, noin kunhan Suomen tytöt pääsee niskan päälle, mutta kyllähän kokeneena hyppäjänä sitten kolmannella meni aloituskorkeudet yli, ja Tukholmassa 4.61, eli hän on jo niin, vaikka on nuori, niin on jo niin kokenut hyppäjä, että osaa viritellä itsensä kisan aikana hyvää varmaan kuntoon, ja tuo on kyllä hienon näköistä hänen hyppääminen parhaimmillaan. Emily Grove Yhdysvallat oli maansa mestaruuskisojen 4. ennätys tällä kaudella 4.70. Hyviä lukemia naisten seiväshyppyyn. Se, mikä tässä tosiaan on tuon yritysmäärän suhteen sitten ikään kuin paluu normaaliin, kun rimma tulee nyt lähes jokaisella alas, on se, että jos kilpailun voittaja haluaa jatkaa vielä, niin hän saa jatkaa sitten niin pitkään kuin haluaa ihan normaalisti, vaikka nuo 8 yritystä koko kilpailussa olisivat täynnä. Ja toki jos 3 kertaa rima putoaa samasta korkeudesta, niin ei se auta, vaikka siellä olisi kuinka paljon yrityksiä jäljellä. Se kisa loppuu silloin siihen. Tuo on ehdottomasti hyvä sääntö, että voidaan kuitenkin. Yleisö on tullut katsomaan kovia hyppyjä, ja jos joku lähtee oikein kovin korkeuksiin nousemaan, niin saadaan nähdä koviakin ennätyskorkeuksia. Kenties. Dennis Caballero Vega, Yhdysvaltain mestaruuskisojen 5. 4.60 tällä kaudella ja rima 4.40. Kyllä tässä tuo näkyy, tuo aloituskorkeus, se on suhteellisen kova näille kilpailijoille. Se varmasti kielii siitä, että niitä yrityksiä ja niiden lukumäärää on mietittävä. 4.40 oli kyllä ihan alun perinkin julistettu, että se on aloituskorkeus, tähän se ei pääse. Seiväshypyssähän tuuliolosuhteilla on merkitys, ja jos sivutuulta tulee, niin se tekee vaikeuksia kyllä. Caballero, hän on jo kokenut hyppää ja oli jo Degun maailmanmestaruuskilpailussa 2011 mukana, jäi kyllä karsintaan siellä. 4.40 ja rimaa tulee alas, Zuk nyt ainoana ylittäjänä tästä korkeudesta. Najot Sidorova Stefanini. Kovat kilpailijat eivät tästä korkeudesta hyppää. Najot hyppää 4.50 ensimmäisen kerran ja 4.60 todennäköisesti Sidorovan ja Stefanidin aloituskorkeudet. Pisteitähän tässä muuten lasketaan, se. Näitä on hyvä varmaan kerrata tässä kilpailun aikana, koska tämmöisestä uusvanhasta, aika tuoreesta formaatista kyse. Voittaja saa 9 pistettä, 2.7, 3.6, 4.5 ja niin edespäin aina piste alemmas. Eli siinä on se 2 pisteen progressio voittajan kohdalla, niin kuin Ruotsi-ottelussakin. Ja pisteet voivat siis parhaimmillaan mennä joukkueelle 27-10, 17 pisteen ero. Niin, Ruotsi-ottelussa se on ne murhaavat 16-6, mitä aina pelätään.
täällä se on vielä hurjempaa, jos nelosvoittoon mennään, niin siis todellakin 17 pinnaa voi tulla yhdessä lajissa eroa. Ja näin ei halua Anselika Benchokkaa sieltä vaan yhtä pistettä ottaa ja keskittyy seuraavaan yritykseen. Tämä erittäin lahjakas hyppäjä, joka on pari nuorten maailmanmestaruutta ja Euroopan mestaruuksia eri ikäluokissa ehtinyt voittaa. Ja jos tulos jää saamatta, niin siitähän ei pistetä sitä laisinkaan tule, mutta kyllä se kulkee, kun sitten se lähtee eteenpäin. Siinäkin oli vähän vaikeuksia saada hyppy jatkumaan, mutta kyllä se kuitenkin jatkuu ja tuttu hymy sinne Anselikan kasvoille ja tuosta on hyvä jatkaa sitten eteenpäin. Äärimmäisen taitava hyppäjä hän kyllä on ja tänä vuonna on tullut jossain kohtaan sellainenkin kisa vastaan, jos ei tullut tulosta lainkaan, mutta kyllähän yleensä taiteilee sieltä pitkiä kisoja ja hyviä tuloksia. On siis tänä vuonna jo Ruotsin ennätyslukemiakin korjaillut. Emily Grow jatkaa myös 4.40 selätystä. Toisellakaan siihen pysty. Sandy Morris ja Jenny Shure olivat mukana kuitenkin Brysselissä Timanttiliigan kilpailussa, mutta syystä tai toisesta jättivät nyt tämän Minskissä käytävän Eurooppa-Yhdysvallat-maaottelun ottelunne väliin. Eurooppa nyt vielä mikään maa ole. Niin Yhdysvalloilla varmasti se kovilluu Katie Najot, joka oli mukana myös tuossa samassa Timanttiliigan kilpailussa siellä neljäs. Ja on kyllä todella kova luokan hyppäjä, hallis peräti 4.91, eli aivan maailman valiohyppäjä. Ja rimalajeissa tosiaan hallitulokset ovat ihan nykyään vertailukelpoisia, ennätyskelpoisia myös ulkoratatulosten kanssa. Tämän päivän muista kenttälajeista miesten moukari on käynnistymässä hetken kuluttua ja tässä päästäänkin suoraan kuviin. Se on kovatasoinen sinänsä, että siellä on hurja eurooppalaisia mukana, hurja puolalaisia, Wojciech Nowicki, Pavel Fajdek muun muassa. Ja tämän pitäisi olla Euroopan hei. Jopa kenties maksimipistein. Vaikkakin USA-joukkue on tähän otteluun kyllä nimenomaan heittolajeissa tuonut aivan parhaimpia urheilijoita ja heistä melkein koko kaarti on paikalla, jotka sitten tuonne Dohaan siirtyvät maailmanmestaruuskilpailuihin samalta matkalta. Kyllä, se on huomattavaa, että täällä on hyvin monessa lajissa on koko kärkinelikko. Aha, siellä on yksi joulukuusen koriste jäänyt vielä moukarihäkkiin. Sitä siellä yritetään irroitella, joten tämän vuoksi tämä moukari kilpailun alku on vähän viivästynyt. Toki miesten kuulasta valitettavasti sieltä Krause ja Kovac muun muassa eivät saapuneet Minskiin. Miesten kuulaasaan sen taso on ollut aivan järkyttävän kova tällä kaudella. Niin, USA-mestaruuskilpailussakin 10 miestä yli 20 metriä ja Tomme joukkoon päästäkseen piti yli 22 metriä työntää. Ja Se on todella kova. Bronssimitalisti Hill on täällä paikalla kyllä, vaikka kova kaksikko Krauser ja Kovacs eivät tulleet, mutta Hill on paikalla kyllä. Kolmas yritys, Grow, nyt olisi yli mentävä. Ja sieltä se tulee kuin yhdysvaltalaisten tilauksesta. Nyt on kohdistettu ja se oli sitten jo ihan hyvä suoritus häneltä, joka on USA-edustusjoukkueessa ollut aikaisemminkin ja oli myös Lontoon maailmanmestaruuskilpailussa, mutta silloin siellä kävi se, mitä täällä meinasi tänään käydä, eli 2 vuotta sitten Lontoossa hän jäi kokonaan ilman tulosta. Caballero Vega vielä yhdysvaltalainen kokenut hyppääjä ilman tulosta. Sellainen, jolla yrityksiä on jo takana, eli 2 kertaa pudottanut 4-4-10 ja Yhdysvallalla tosiaan vain 3 naista mukana seiväs kilpailussa. Viestithän käydään täällä myös ja niissä se pistejakauma poikkeaa sinänsä Ruotsi-ottelusta, että niissä on sama pistejakauma kuin kenttälajeissa, eli 9 voittajaa, sitten 7-6 ja 5. Ja se tosiaan johtuu siitä, tai tämä niin kuin, että siellä on rusammin pisteitä jaossa, että niitä joukkueita on 2. Yhdysvalloilla ja Euroopalla molemmilla 2 joukkueita. Caballero Vega, kolmas yritys, onko se viimeinen hänelle tässä kilpailussa? On.
Nyt tuli jo selvästi parempi hyppy ja hän pikkuhiljaa tuli sinuksi tuon hyppypaikan kanssa ja ei kuitenkaan. Tarkoittaa, että kyllä tämä nyt USA-joukkueelta koko ottelu lähtee mahdollisimman heikosti liikkeelle, kun tästä hänelle ei lainkaan tulosta ja sitten sieltä kokonaan yksi hyppäjä puuttuu, niin Eurooppa on heti saman tien niskan päällä. Kyllä, sieltä niin sanotusti ne vähäisimmätkin pisteet, ne lyödään pois. Pois pudonnut Cavaliero oli USA-mestaruuskilpailujen vitonen, eli ei ole tuonne Dohaan kyllä lähdössä. Mutta hänellä on ollut aina arvokisoissa kyllä pikkusen takeltelu, ja hän oli jo olympialaisissa Lontoossakin paikalla, ja sielläkin jäi valitettavasti ilman tulosta. Siellä Armand Duplantis seurasi silmä kovana kilpailua, hän on tulossa huomenna. Ruotsalainen seiväs ihme. Oli kyllä melkoinen show hänellä päällä Ruotsi-ottelussa, sen illan muistaa varmaan moni, ja aiheutti kyllä todella kovan tunnelman sinne Tukholman iltaan. Naisten 100 metriä. Duplantisista vielä sen verran, että hän on näiden kisojen lähettiläitä. Siellä on Euroopan yleisurheiluliitto aina nimennyt jotkut Svein Arne Hansenin Euroopan yleisurheiluliiton puheenjohtajan johdolla, että on niin sanottuja nimikkolähettiläitä, jotka tätä sanomaa tästä uudesta ottelusta eteenpäin vievät, ja Duplantis on yksi heistä. Eurooppa tosiaan, niin se on vähän, että puhutaan Euroopasta, niin herää kysymys, että, että mitäs maita siihen nyt lasketaan, koska se nyt on aina vaihdellut vuosien ja vuosikymmenten saatossa ja vähän tilanteesta riippuen. Tämähän on semmoinen kokoelma Euraasia, läntisiä niemimaita, mutta tässä Euroopaksi lasketaan Euroopan yleisurheiluliiton jäsenet. Ja he kilpailevat yhteisen tunnuksen alla. Heti alkuun muuten aika paljon näitä viivästyksiä. Miesten moukarikisaa ei ilmeisesti vielä olla saatu käyntiin. Naisten kolmiloikka siellä olisi kyllä pyörimässä. Saas nähdä, siirtääkö ohjaaja sinne laisinkaan tuolta Minskin päästä. 4.50 menee läpi ukemiksi. Ruuvei saa askelta osumaan siihen kuopalle ja keskeyttää yrityksensä. South Dakotalainen nuori ypäjätär, joka nuorten maailmanmestaruuskilpailussa on kyllä pistesijoilla yltänyt aikanaan. Ja nyt Patricia Mamouna kolmiloikassa ja loikkii sinne lähelle kauden parastaan reippaasti yli 14 metrin. Patricia Mamouna, Euroopan mestari vuodelta 2016. Ei ollut alun perin mukana joukkueessa, mutta on tullut mukaan ja pitkälle hyppää. Hän tuli tuuraamaan. Kreikan Papakristou jäi pois viime hetkellä ja Mamona tuli sitten häntä paikkaamaan. Ja Mamona on kyllä hyvässä iskussa ja heti tämä ensimmäinen suoritus oikeinkin hyvää tuttua Mamonaa. Hän on tuonne hyvin terävästi kimmahtava hyppäjätär. Kontakti pitää erinomaisesti ja hänen hyppyä on hieno kyllä katsella. Kolmiloikka pitäisi olla Euroopan heiniä naisten puolella. Mamona ainoana yli 14 metrin. Kun siirrymme kohti ensimmäistä juoksumatkaa näistä kisoista, naiset 100 metriä. Ihan parhaat yhdysvaltalaisilta eivät ole mukana, mutta muun muassa 200 metrin mestari on mukana. Mutta tässä Ashley Henderson radalla 2, 23-vuotias ennätys viime vuodelta, alle 11 sekunnin. Paula Sevilla, espanjalainen tuoreen maansa mestari, 22-vuotias, 11.40 media. Sitten tässä voi olla voittajakin, Desuria Bryant, Yhdysvaltain mestaruuskisojen 200 metrin voittaja. Alle 11 sekunnin tämäkin hänen urallaan. Imani Lansikuo Iso-Britanniasta, eli edustaa Eurooppaa. 21-vuotias ennätys tällä kaudella 11.09. Caitlin Smith, Yhdysvaltain mestaruuskisojen 7 ennätys tällä kaudella 11.08. Daryl Nita, Iso-Britannia, Eurooppa, pikaviestin tukipilari Iso-Britannian joukkueessa. Ja Morolake Akinosun, Yhdysvallat, samoin kova pikaviestin menijä olympia- ja MM-kultamitalit pokattuna. Ja viimeisenä Naomi Sedni, Hollanti, edustaa Eurooppaa.
Ja radan 7 Akinosun on juoksija, joka ylsi 3 joukkoa tuolla Yhdysvaltain mestaruuskilpailussa, oli siellä pronssilla. Ja se tarkoittaa sitä, että hän sai myös henkilökohtaisen edustuspaikan Dohaan ja hänet tullaan näkemään siellä 100 metrin kisassa myös. Hän tässä ennakkosuosikki yhdessä USA 200 metrin mestarin Bryantin kanssa. Juoksut ja nimenomaan pikajuoksut ovat ne lajit, jossa USA on enemmän niskan päällä tässä ottelussa. Niin tässä satasellakin lähtökohtaisesti. Onko Euroopasta heittämään kapuloita Yhdysvaltain rattaisiin? Radat menevät Yhdysvallat, Eurooppa. Siinä järjestyksessä 4 kilpailijaa, siis kummastakin joukkueesta. Henderson Yhdysvallat, Sevilla, Eurooppa, Bryant Yhdysvallat, Länsiko Eurooppa, Smith Yhdysvallat, Niita Eurooppa ja Akinosun Yhdysvallat, Sydney Eurooppa. Naiset 100 metriä. Ja toki suorilla loppukilpailla näitä kilpailuja käydään. Bryant ottaa kyllä loistavan lähdön ja tulee tällä hetkellä erinomaisesti. On tässä tulossa jopa voittoon, mutta Niita pistää kampoihin 11.29 voittoaika. Ja kenelle tämä lopulta merkitään? Siitä tuli tasaisempi ja Daryl Niita ottaa Euroopalle tästä lajivoiton, joten heti tulee ennakkopiirtelyihin pieniä muutoksia. Daryl Needham, Eurooppa 11.29. Yllättää yhdysvaltalaiset Desu ja Bryant 2. Morolake Akinosun 3. Ja kun katsotaan tässä, niin kyllä Akinosun tuot radata 7, niin tuossa lähdössä tulee vähän yksi tyhjä askelkin ja kiihdytys on varsin vaatimaton. Pikkuhiljaa matkan taittuessa hän pääsee jo vähän tutumpaan rytmiin, mutta ei enää millään kerkiä kärkivauhtiin. Mutta Niita tekee tähän pienoiseen vastatuuleen kyllä hyvän suorituksen. Ottaa siinä kyllä kovat päänahat ja jatkaa hyvää pistemetsästystä. Tuulta muuten miinus 0,8 metriä sekunnissa. Tässä oli pari päivää aiemmin kovia ongelmia tuon tuulen kanssa, mutta nyt sitten tuuli näyttää tyyntyneen. USA-laisten pikajuoksijoiden kausi on ollut jo verraten pitkä, kun siellä lähdetään noista yliopistokisoista ja keväästä liikkeelle. Eli jos mietitään vaikka USA-mestaruuskilpailujen kasia, ne oli Sekari Richardson, joka juoksi nuorten maailman ennätyksen kesäkuun alussa peräti 10.75, mutta sitten kun päästiin tuohon heinäkuun lopulle USA-mestaruuskilpailuihin, niin sitten oli jo tahti vähän hiipunut, eli aika haastavaa on varmasti USA-laisille juoksijoille, pikajuoksijoille pitää hyvä kunto yllä aina tuonne Dohan MM-kisoihin saakka. Katie Najot linkoa itsensä yli 4.50. Tämä oli toinen yritys. Taitava hyppäjä. Hyppy lähtee vähän kaatumaan tuonne vasemmalle, mutta silti tuolla riman päällä pystyy hyvin taiteilemaan hypyn perille asti. Ja hyppäjä ja tästä. Mutta kyllä siellä tuuliolosuhde tuntuu olevan pikkusen haastava tuohon seiväshyppyyn sivutuulta. Ja siellä Duplantis neuvoo myös yhdysvaltalaisia, kun tuon kielen hyvin osaa, kun siellä varsinaisesti asustaa ja Ruotsia edustaakin. Naisten kolmiloikassa Tori Franklin, Yhdysvaltain mestaruuskisojen 2. Hyppää hänkin nyt yli 14 metrin. Ainakin sinne haminoille. Mamounalla siis johtotulos 14.21. Näihin kenttälajeihin, joissa ei siis ole rimaa, niin on tullut semmoinen sääntömuutos näihin kilpailuihin, että viimeiselle 3 kierrokselle pääsee mukaan 6 kilpailijaa ja sitten aina yksi kilpailija putoaa pois viimeisiltä kierroksilta aina yksi kerralla niin, että viimeisellä 6. kierroksella hyppää vain 4 kilpailijaa. Eli 6 mukaan 3 viimeiselle kierrokselle ja sitten vielä yksi pois aina seuraavalta kierrokselta. Se on kyllä mielenkiintoinen sääntö ja en ole tuon tyyppistä viritystä aikaisemmin missään muualla nähnyt tai
kuullutkaan sellaisesta, mutta mielenkiintoista kuulla. Ja neitä kyllä hymyilee hyvinkin tyytyväisesti. Oli kova voitto häneltä. Ja tässä nähdään nuo pisteet, mitkä jokaisesta suorituksesta jaetaan. Miesten moukari, nyt se on saatu se kiikkuma jäänyt moukari pois. Daniel Ho heittämässä Yhdysvaltain joukkueesta. Moukari kantaa sinne vajaaseen 7-5. Ja se on hänelle kyllä ihan kelpo avaus. 76-44 on hänen henkilökohtainen ennätys. Ja tällä heti avausheitolla niin kuitenkin lähemmäksi 75, oliko semmoinen joku 74-metrinen kiskaisu. Yhdysvaltain mestaruuskisojen kolmonen aiemmin tältä kaudelta. Tässä Moukarissa, jos mietitään, ketkä täällä mukana on, niin todellakin ovat Puolan kova kaksikko. Novitski ja Fajdek ovat Eurooppaa edustamassa ja on Lukianov ja on myös Britti Miller. Eli täällä on itse asiassa paikalla maailmantilaston kolme kovinta ja sitten Miller kuudentena. Ja parhaat yhdysvaltalaisetkin ovat siellä 12 joukossa, eli erittäin kovatasoinen moukarikisa on luvassa. Ja tässä sitten toinen näistä Puolan jäteistä, Pavel Fajdek. Astelee rinkiin moninkertainen arvokilpailuvoittaja. Tälläkin kaudella jälleen yli 80 metriä. 80-88. Siitä antaa painekyytiä. Ja sinne se painuu kyllä aika lailla 80 metrin rajalle. Valkoinen lippu, joten hyvä heitto nähdään Fajdekilta. Erittäin tasapainoisesti hyvät laajat pyörähdykset hänellä on ja kyllä Fajdek osoittaa jo tällä, että hän on kunnossa ja haluaa puolustaa tuota maailmanmestaruusputkea. Hän on moukareitu maailmanmestari kolmista viimeisistä kisoista, niin tuolta Moskovasta, Pekingistä kuin Lontoostakin. Ja haluaa neljännen tuohon putkeen. Euroopan mestari hän on myös, mutta olympialaisissa on ollut aina vähän vaikeampaa. Ja se on hänelle pieni peikko kyllä. Varmaan miettii jo Tokiota mielessä, että joko siellä onnistuisin. Lontoossa 2012. Ei tulosta lainkaan ja Riossa, vaikka oli ennakkosuosikki, niin jäi karsintaan varsin vaatimattomalla suorituksella. Olympialaisissa ei kulje, mutta MM-kisossa on kulkenut paremmin kuin kellään muulla ja näyttää olevan kunnossa taas. Ja seuraava ukko unista ulos, Wojciech Nowicki. Maailman kärkituloksen haltija, 81-74, heittää sinne noin 76 metriä. Jää toki maanmiehestään, mutta tässä porukassa heitto riittää varmasti sijaan numero 2. Puolalaiskaksikko on pikkusen erityyppisiä urheilijoina. Novitski on todella pitkä, 196 senttinen, 112 kilonen järkäle. Ja Fajdek 10 senttiä lyhyempi, mutta molemmilla kehoilla niin moukari on topannut kartamaan sinne yli 80. Kyllä molemmat näyttää jättiläisiltä näin niin kuin normaalille ihmiselle sitten. Toki vierekkään, niin sen ero huomaa. Niin, Fajdek 186 kiloa, mutta pikkunetti 102 kiloa on tuossa kiinteässä vartalossa, eli kyllä siellä on aika hyvin lihakset kohillaan. Bengtson 4.50 väliin, nyt rimassa korkeutta 4.60. Miten pärjää ruotsalainen? Pärjää oikein hyvin. Säästelee vähän noita yrityksiään ja tätä on hyvä tuulettaa. Joo, tuossa jotkut jo ehti aprikoimaan, että miten kun Pariisissa ei tullut tulosta lainkaan ja sitten oli vähän ruotsiottelussa epävarmaa, mutta nyt näyttää siltä, että homma on hanskassa ja hän on ehti voittaa jo Ruotsin mestaruuden tuossa maaottelun jälkeen. Ruotsiottelun jälkeen oli vasta ruotsalaisten vuoro käydä omat mestaruuskilpailut ja Bengtson on kovasti tyytyväinen. Nyt tämä homma lähtee toimimaan ja tilanne on hallinnassa. Lisää eurooppalaisia, Angelika Sidorova,
aloittaa myös oman urakkaansa 4.60 rimassa korkeutta. Venäläiskilpailija on ollut kyllä kovassa 4.80 kunnossa viime kilpailussa. Ja on äärettömän varma hyppää ja takoo kyllä liukuhihnalta hyviä kisoja ja on varteenotettava jopa maailmanmestari ehdokas on siellä kyllä muitakin kovia. Tässäkin kisassa tulee vielä Kreikan Stefanidi, joka on yksi erittäin kova ja varma hyppäjä, joka on hyvässä kunnossa. Mutta Sidorova on nyt osoittanut viime kisoissaan Zürichissä 4.87 ja Brysselissä meni 4.83 ja nytkin näyttää siltä, että tänään on hyppy huomissaan. No niin, ja sitten Jekaterina Stefanidi. Hänelle jos jolle tämä pitäisi olla alkupala, ja niin se onkin, ne 4.60 hienosti yli. Kaikki eurooppalaiset, tai kaikki kolme eurooppalaista yli 4.60. Stefanidihan on niin Euroopan mestari, maailmanmestari kuin olympiavoittaja, ja tuossa on kyllä seiväshyppäämisen malli ja sinne riman päälle vielä erittäin hyvä tuo lopputyöntö vielä, millä hän työntää itsensä tuonne riman päälle ja sieltä yli. Moninkertainen arvokisavoittaja Stefanidi menee yli ja siellä on eurooppalaisista Zuk vielä tuo korkeus ylittämättä. Danilo H. kilpailussa kolmantena Fajdekin ja Novitskin jälkeen. Semmoinen yli 7.5 tässä vaadittaisiin jenkiltä, että sijoitus paranisi. Ei parane tällä. Se oli semmoinen Aaron Kangasmainen kiskasu, eli Aaron Kangashan teki kotimaisen kauden kärkituloksen, yritti tuolla Somerolla vielä päästä mukaan Dohan MM-kisoihin, niin kuin muutkin suomalaiset moukariheittäjät. Ja tavoite lukema oli 75.32 ja Aaron heitti hienosti 74.40. Näin Doha ei kutsu, mutta Aaron Kankaalla on ollut hieno kesä takana ja siitä on hyvä jatkaa kohti tulevaa vuotta, olympiavuotta, ei muuta kuin tähtäin sinne ja toki on joukkueeseen mukaan. Kyllä, tuloskäyrä oli ylöspäin ja mielenkiinnolla odotamme ensi kesää. Kahden arvokisan kesä, olympiakisat ja Euroopan mestaruuskilpailut. Irina Zuk. Kolme muuta eurooppalaista ovat 4.60 ylittäneet. Tekeekö Zuk heille seuraa? Jos tästä yli, niin Eurooppa ottaa kyllä melkoisen niskalenkin Yhdysvalloista. Ja menee yli ja kyllä yleisö tykkää ja täytyykin tykätä, koska nyt yksi amerikkalainen jäi ilman tulosta ja yksi ei päässyt mukaan kilpailuun, niin tästä on tulossa hyvä saalis Euroopan. Ja Zuk tuntee tuon stadionin Metkuton kotistadionillaan siellä. Hyppäsi jo täällä maansa ennätyksen 4.70 ja nyt ollaan jo 4.60 ja näyttää, että hyppy kulkee ja menee vielä reilusti yli, ei mitään hätää, vaikka uudet maan ennätykset, se ei maistu tälle yleisölle varmasti valko-venäläiskotiyleisölle. Siellä on Najot naisten seipäässä enää yhdysvaltalaisista mukana. Meni 4.50 yli, eurooppalaiset jättivät sen väliin. Kyllä tässä heti pöytäkirjasta näkee, että joukkueena tässä pelataan. Joten Najotin on nyt ylitettävä 4.70, jos haluaa lyödä kiilaa sinne eurooppalaisten lujaan neljän naisen rintamaan. Miehet 100 metriä seuraavana vuorossa. Euroopasta on poissa käytännössä top 6 juoksijat ja yhdysvaltalaisistakin Gatlin ja Coleman, mutta taso on laaja molemmilla mantereilla. On tässä alle 10 menijöitäkin mukana. Christopher Garia, hollantilaisjuoksija. Ennätys tällä kaudella La Joie de Fondissa, jossa moni on juossut ennätyksiään 10.22. Ja tässä Mike Rogers Yhdysvallat 34-vuotiaana jälleen kerran tällä kaudella alle 10 sekunnin 9.97. Ennätys peräti 9.85. Hänet nähtiin myös Paavo Nurmi Gamesissa mukana. Filippo Tortu 9.99. Italian ennätys viime kaudella rikkoi vanhan Pietro Mennean Italian ennätyksen. Isaiah Young Yhdysvallat maailmanmestaruuskilpailujen finaalissa pari vuotta sitten on juossut alle 10 sekuntia tällä kaudella. OG Edeburin Eurooppa ja Iso-Britannia maansa mestari Paavo Nurmin kisoissa, Paavo Nurmi Gamesissa oli kilpailussa neljäs. Demek Kemp Yhdysvallat 23-vuotias ennätys tällä kaudella aivan sinne kympin pintaan. Ja Patrick Domagala, Eurooppa, maansa mestaruuskisojen, eli Saksan nelonen.
10.32 on selvästi hitain meni tästä loppukilpailusta. Christopher Belcher, Yhdysvallat, USA mestaruuskisojen kolmannen. Nyt kun pikajuoksupuolella ollaan, niin tilastojen valossa tämä pitäisi nyt olla sitten USAlle 27.10, eli täyspiste potti. Italian Torttu varmasti eri mieltä, hän on loukkaantumistauoltaan palattua, päässyt hyvään lyöntiin. Hän ehkä yksi, joka saattaisi tuohon USA:n rintamaan väliin mahtua. Myös Britti Öreborun, brittien mestari tänä vuonna, vähän yllättikin jopa siellä. 995 juossut Britti Hughes. Ihmettelin, mitä ihmettä, en ottanutkaan voittoa, jäin kolmanneksi. Siinä oli Adam Cemili vielä kakkosena. Öreborun erittäin hyvässä kunnossa myös. Ja tässä on nyt sopiva haaste. Ulkoradan Belcher oli USA-mestaruuskilpailussa kolmas, eli on myös henkilökohtaisella matkalla Dohassa mukana. Jaria Rogers, Torttu Young, Öreborun, Kembe, Domagala, Belcher ja uusinta lähtö. Young siellä taisi vähän horjahdella ja katsotaan, mitä lähettäjät tekevät. Veikkaanpa, että vaan epätasaiseksi lähdöksi todetaan, kun hän lähti sitä horjumaan. Jan, joka hänkin parhaimmillaan pistellyt kohtuullisen kovaa, eli meidän ennätys on 9.92. Ja oli Lontoon MM-kisossa mukana USA:n edustajana silloin 200 metrillä, pääsi loppukilpailu asti, mutta sieltä oli vain yksi piste tuomisena, eli jäi 8. Kyllä tuossa nyt selvä nykäisy on, eli kyllä hän liikkuu ennen paukkua, ja kyllä tämä ihan kyllä se tulee. Tylykohtalo on, ei muuta kuin Youngin startti oli siinä. Punainen lappu, todella iso lappu, niin kuin yleisurheilussa on tapana, nousee Youngille. Ja aivan aiheesta, vaikka mies siinä itse on totta kai eri mieltä, mutta tämä on myös pisteiden valossa iso asia. Nyt Yhdysvallat menettää mahdollisesti semmoisen keskimääräisen pistepotin ja eurooppalaiset pääsevät juoksemaan ylivoimaa. Kovasti hän koittaa siinä selvittää, että ilmeisesti, että kramppasi nykässä. Jotain tämän tyyppistä. Mitä tuossa voi selittää? Niin, jotain tämän tyyppistä, mutta kyllä toimitsijat ovat sitä mieltä, että asia selvä. Ennen paukkua lähdit liikkeelle ja nyt on aika siirtyä sitten katsomon puolelle. No, isoja ja harmittavia juttuja nämä urheilijat totta kai ovat. Matkataan nyt toiselle puolen maapalloa ja nykäyksen takia sitten ei pääse edes juoksemaan. Te ei kuitenkaan sanonut niin kuin muuan pikajuoksija takavuosina, että I did not move. Se on muuten semmoinen pätkä, joka on aina hyvä vähän väliä katsoa. Siinä näkee sen tavallaan myös sen merkityksen, mikä urheilijoille on näillä kilpailuilla. Sitä ei vaan pysty, John Drummondista puhut, ei pysty käsittämään sitä halua muuttaa se tosiasia joksikin toiseksi, mitä on juuri tapahtunut. Joo, ja hän ei siihen suostunut, jäi makaamaan pitkäksi toviksi siihen noin 30 metrin kohdalle, ei suostunut millään poistumaan stadionilta. Did not move, se on jäänyt kyllä elämään. Sitä on moni käyttänyt muussakin yhteydessä ja heti tiedetään, että Drummondista puhutaan. 7 kilpailijaa mukana, 3 yhdysvaltalaista, 4 eurooppalaista. Tässä Rogers telineisiin on kyllä kova pitkä ura hänellä takana ja osaa ajoittaa kuntonsa kyllä kohdilleen ja osasi ajoittaa sen jälleen kerran USA-mestaruuskilpailuihin. Nappasi sieltä kakkospaikan ja edustuspaikan USA-joukkueeseen jälleen kerran MM-kisoihin. Gariam, Rogers, Torttu, Öreborun, Kembe, Domagala, Belcher. Nyt päästään ne liikkeelle. Siellä Euroopan Domagala jää aika pahasti telineisiin lähdössä, niin kuin olettaa sopii. Rogers tulee tällä hetkellä hyvin ja Torttu uhkaa, mutta ei Rogersin voittoa. 10.18 vastaista 1,1 metriä sekunnissa. Yhdysvalloille menee lajivoitto. Mike Rogersille menee lajivoitto. 10.20 pyöristetään lopulta voittoaika.
Tämä mieshän nähtiin tänä vuonna Suomessakin, oli Paavo Nurmen kisoissa. Ei miettinyt siellä, että onko paikalla maailmanmestari Justin Gatlin, vaan otti Paavo Nurmen kisoissakin voiton ja ottaa voiton täällä. On juossut arvokisafinaaleihin useamman kerran, on ottanut mitaleita pikaviestissä ja näyttää, että on jälleen kerran kunnossa, kun arvokisat lähestyvät. Ja vastaiseen tuuleen tämä 10-18, hän on varteenotettava meni ja kyllä myös Dohan MM-kisoissa. Belcher ulkoradalta lopussa tulee muista ohi, samoin ei Kemp, joten Tortu, joka tässä vielä oli mukana, niin joutuu taipumaan tässä neljänneksi. Kolme yhdysvaltalaista, kolmoisvoitto Yhdysvalloille. Joten melkoinen saalis senkin jälkeen, kun Young hylätti. Mutta kyllä Tortu ja Edöbyrn oli hyvin siinä tuntumassa, eli kyllä heilläkin on asiat kunnossa, kun lähdetään kohti Dohaa. Tortulla oli tuossa keskikesällä oli vaikeuksia, ja nyt kun hän takaisin palannut radalle, niin näyttää siltä, että hänellä kyllä juoksu kulkee nuorten Euroopan mestari aikanaan, ja hänestä kyllä varmasti kuullaan vielä lisää, ja kuullaan vielä tänä vuonna. On jo kipaissut hänkin alle 10 sekunnin 9.99, se on kova suoritus. Rudy Winkler moukari mukaan, Fajdek Nowicki H edelleen järjestys, ja sinne päälle 75. Winklerinkin pitäisi moukari nakata, jotta sijoitus paranee, ja sinne hän moukari toimittaa. Rudy Winkler, Yhdysvaltain mestaruuskisojen kakkonen, liikutaan aika lähellä hänen ennätyslukemiaan. Ja hän lähtee siis myös Dohaan. Yhdysvalloilla on se kerrasta poikkisysteemi, kolme parasta lähtee ja sillä siisti pulinat pois. Ja Winkler onnistui karsinnoissa ja USA-mestaruuskilpailussa edustaa USAta siellä. Heittäjät ovat tähän otteluun kyllä tulleet USA-joukkueesta ihan parhailla mahdollisilla kokoonpanoilla, muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta. Winkler kolmanneksi 75-12, eli nousee sieltä muutaman eurooppalaisen ohi, toki siinä edelleen Fajdek Nowicki kaksikko johtaa, nyt toista kierrosta Wojciech Nowicki. ...75-86, mutta noissa raameissa on varaa parantaa, ja sen hän tekee. Wojciech Nowicki lähelle 80 metriä, ei välttämättä tuota Fajdekin johtotulosta tällä uhkaa, mutta parantelee kyllä Euroopan kaksoisjohtoa. On siis tämän vuoden maailmantilasto ykkönen, 81-74 on jo tänä vuonna heittänyt. Se oli tuolla heinäkuun alussa ja näyttää, että kunto ei ole mikään kadonnut, vaan tullaan näkemään taas hieno puolalaisten kaksintaistelu. Sellaiseksi ne tuppaa menemään, että siellä on nämä kaksi sälliä, jotka keskenään nokittelevat toisiaan ja tuppaavat seisomaan siellä korkeimmilla korokkeilla. Mutta komeet on kyllä Fajdekin tatuoinnit, ne on nyt laitettu Doha iskuun. Onko siinä tuoretta mustetta? Oli mielestä ihan tuoretta. Wojciech Nowicki 78-33. Rogersia siinä vielä näyttää, on siis todella kokenut pikajuoksija jo, joka pitää itsensä kyllä vuodesta toiseen tasaisessa kunnossa. Ei ihan Paavo Nurmen kisoissa mennyt alle 10 sekunnin, että olisi saatu sinne Paavo Nurmi-stadionin kenttäennätys ysillä alkamaan. 10.00 pisteli siellä, mutta se oli hienoa kyytiä kesäkuun hienoissa Paavo Nurmen kisoissa. Nyt kun nämä sataset on saatu juostua, niin tässä on epävirallinen tilanne Yhdysvaltain Euroopan välissä mittelyssä. 42-31 Yhdysvallat johdossa, kun vähän olettaa sopi. Sidorova. Naisten seipäässä 4.70. Sinne asti on rima nyt nostettu. Ja se menee yli. Rima jää väreilemään sinne Minskin iltaan, mutta Sidorova ylittää 4.70. Hän on kyllä ihaltavan hyvässä kunnossa. Juoksu tulee hyvin ja pystyy vakioimaan noita samoja hyviä suorituksia. Valmentajan kanssa katsoo sieltä, että pitäisikö vähän pikkusen merkki, tuliko askel kohdalleen, miten ponnistus osui. Ja se on kyllä seiväshypys hyvin tarkka paikka. Kyllä se ponnistus pitää tulla ihan 5 sentin tarkkuudella toivon mukaan siihen oikeaan paikkaan, jotta siinä voidaan hyvä oikea oppinen maastalähtö sitten tehdä ja lähteä tuonne korkeisiin korkeuksiin. 4.70 ja tässä on toinen erittäin vahva hyppäjä heti perään.
varma, piti sanomaan. Stefanidi ei tuulaile pahemmin näitä yrityksiä, jotka ovat siis rimalajeissa rajoitettu 8 yrityksiltä pudotukset mukaan lukien. 4.70 ensimmäisellä yli Sidorovan seuraksi. Jotenkin tässä nelinevoimistelutaustaiselle Stefanidillekin hän saa tämän lajin näyttämään helpolta, että eihän tuossa muuta kuin laitetaan toi viiden metkin putki tuonne kuoppaan ja mennään tuosta yli, mutta siinä on monta vaihetta ensin matkan varrella, mutta kun noita toistoja on tehty niin valtavan paljon, niin tämän näköistä se on kohti suoraan, kohti rimaa ja vaivattomasti yli ja matka jatkuu. Saat nähdä, milloin 5 metriä tulee sitten semmoiseksi korkeudeksi, että siitä mennään yli. Jos veikata pitää, niin väitän, että Stefanidin uralla on kyllä ilman muuta 5 metriä hyppää. Kolmiloikassa Tori Franklin Mamounalla edelleen tuo johto 14.21 ja nyt tullaan aika lähelle jopa tuota johtotulosta. Tori Franklin ehdottomasti yli 14 metriä. Ja ilmeistä näkee, nyt lähtee hyppy kyllä kulkemaan ja on kovasti tyytyväinen tuohon suoritukseen ja syytä ollakin. Loikat pitää hyvin ja jatkuu ja vielä tuo viimeinen loikka, hyvä venytys. Kun muistetaan, että Franklin tänä vuonna 14.57 on kauden paras, niin lähestytään. No ei tässä ollut kuin 14.15 vielä, ei ole meidän silmät tottuneita tuohon hyppypaikan mittoihin, mutta tyytyväiseltä vaikuttaa kuitenkin. Najot, ainut Yhdysvaltain kilpailija, joka on mukana seipäässä. Pudotus on 4.70 alla. Se ei tiedä hyvää pöytäkirjalle, mutta tämä tietää hyvää, kun siitä mennään yli. 4.70 Najot. Tämä seiväshyppy on kyllä tämän ottelun arvoinen laji, jos ajatellaan, että sieltä 4.70 mennään liukuhihnalla yli, niin se kertoo siitä, että nyt on aivan maailman parhaista urheilijoista kysymys. Edelleen Asotin hyppy kaatuu vähän tuonne vasemmalle, mutta silti ihan taitavana hyppäjänä taiteilee se yli. Ja katsokaa tätä, siellä on väliä vaikka kuinka paljon. Tänään voidaan nähdä korkeat suorituksia. Pitää kyllä muistaa tuo Kimmon mainitsema sääntö, että 7 hyppyä saa ainoastaan käyttää, muut paitsi 8 hyppyä, eli 8 on se viimeinen hyppy, näin piti sanoman. Mutta mikä siinä, jos hyppyä riittää, niin yli vaan. Todellakin viimeinen hyppäjä voi vielä sitten hypellä tutuin säännöin niin korkealta kuin ikinä mahdollista. Paidek kutitteli 80 viivaa jo kertaalleen tässä kilpailussa kisan johtaja. Nyt tulee komeassa kaaressa ja nyt pamahtaa yli. Nyt ei enää kutitellaan. Nyt mennään kerralla yli 80 metriä. Se oli kyllä kova heitto Paidekilta. Laajat rennot pyörähdykset. Mokerin heitto on siitä todella haastava laji, että samalla kun sun pitää laittaa tehoa niin paljon kuin mahdollista, niin samalla pitäisi pystyä pitämään kroppa rentona ja suoritus laajana rentona. Ja Faideksen homman kyllä osaa. Ja tässä oli tähän kilpailuun nyt kova merkki Novitskille, että otas leka käteen ja kato lähteekö yhtä pitkälle. 80-71 lähelle kauden parasta. Ja kyllähän tässä viestiä lähtee Mokerin miehelle ympäri maailman. Faidek on valmiina, Johan. Bengtson 4.70, 2 kertaa pudottanut 4.60 yli. Sidorova, Stefanidi ja Najot menneet 4.70 yli. Ja ei ole kyllä ensimmäinen kerta, kun 2 pudotusta on alla Bengtsonilla korkeudesta. Ja jos tämä menee yli, niin kuin menee, niin jälleen Bengtson kaivaa sillä kolmannella viimeisellä yrityksellään itsestään sen tarvittavan. Ja nyt on 4 naista yli 4.70. Ihan ne kaikki 3 yritystä saa käyttää. Anselikka tietää sen ja hän on kyllä äärettömän taitava tuolla riman päälläkin vielä. Ja siihen jää väliin vaikka kuinka. Ja tuo ilme kertoo sen, että nyt alkaa olla homma kyllä kohillaan ja seiväshyppy on kivaa. Se ei ole aina hänelle ollut niin kivaa. Hän teki harjoitusreissun, jos näin voi sanoa, hän siirtyi tuonne Ranskaan ja lähti sinne toisen valmentajan valmennukseen. Ja se ei kaikkinensa oikein sitten toiminut, mutta teki päätöksiä ja palasi Ruotsiin. Ja tällä hetkellä hänestä huokuu semmoinen hyppäämisen ilo. Ja kyllähän tuommoiset tulokset hymyilemään laittaakin itse kunkin. Bengtsonilla 2 yritystä, yhteisyritystä jäljellä, kun naisten 800 metriä luvassa USA:n kärkikolmikosta
on poissa mestaruuskilpailusta, muun muassa A.G. Wilson Euroopalta, muun muassa Muir ja Sharp, britit poissa, mutta kovia on täällä Kenietta Iveble, Yhdysvallat ennätys pari vuoden takaa sinne 201 pintaan, Julia Karol, Valko-Venäjän edustaja, on yksi näistä kiintiöjuoksijoista, jotka maa saa nimetä. 10 kiintiökilpailija Valko-Venäjällä isäntämaana oikeus nimetä. Karol tällä kaudella 203 tämä kasi. Ja sitten mielenkiintoinen nimi, 17-vuotias Athing Mo, Yhdysvallat, juoksee tänään ilmeisesti myös 400 metriä. Gabriela Gajanova edustaa Slovakiaa ja Eurooppaa, on hänkin nuori 19-vuotias, alle 2-3 kisojen nelonen. Kiara Brown Yhdysvallat Zürichin timanttiliigassa juoksi tällä kaudella kuudenneksi, painellut tälläkin kaudella alle 2 minuutin tämän 800 metriä. Alexander Bell, Iso-Britannia ja Eurooppa, oli kansanyhteisön kisojen viime kesän kilpailussa tällä matkalla 5. Sitten vielä Olivia Baker Yhdysvallat, 23-vuotias Yhdysvaltain mestaruuskisojen 4. ja Olhan Jahova, Euroopan edustaja, EM3 viime kesällä. Liahova tässä etukäteen ajatellen ehkä tämän kisan kovin suosikki. Myös Brown on kyllä kova tekijä ja aikoo varmasti panna kampoihin. Tässä on kyllä mielenkiintoisia nuoria juoksijoita. Toisaalta Kajanova on nuori slovakialainen juoksija ja sitten tämä Mew. Athing Mew on kerta kaikkiaan mielenkiintoinen hahmo. Todellakin 17-vuotias vasta. Trentonista, New Jerseystä kotoisin oleva juoksijatar, joka juoksee niin 200, 400, 800 kuin tonni vitosta kaikkia todella kovaa. Tämän nuoren juoksijan juoksuja tässä vähän tänään katselin videolta Yhdysvalloissa. Hänet kuulutettiin aina Mo, vaikka sukunimi on Mu, joten todennäköisesti se sanotaan Mo. Eli Mo, Mo. Uusi Mo Farah, ei. Athing Mo siis tuolla kuvaruudun vasemmassa laidassa ja tässä mittelössähän Euroopalle nämä pisteet olisivat menossa, mutta kun puhutaan tämmöistä matkasta kuin 800 metriä, jossa tilastot ovat aika tasaisia ja kun tiedetään ja kun nähdään, minkälaiseksi nämä juoksut voivat kehkeytyä, niin tämä voi mennä ihan mihin suuntaan vaan. Ja oletettavaakin ehkä tänä viikon, nyt ei ole viikon vaihde, vaan maanantai-tiistain ottelussa on se, että pitkä viikonloppu. On pitkä, on SM-viesteistä tultu, niin tämä on yhtä urheilua vielä alkuviikkokin. Niin, oletettavaa on, että näillä pidemmillä matkoilla ei nyt välttämättä pidetä niin kovin kovaa vauhtia täällä. Moni odottelee niitä Dohan kisoja ja täällä juostaa ehkä taktisesti voitosta ja pisteistä omalle joukkueelle. Näin totisesti on, kun 400 painellaan sinne 63,5. Kuka tästä avaa pellit ensimmäisenä ja mikä on kenenkin kirikyky? Yhdysvaltain Sierra Brown on varmasti näin ennakkoon yksi kovimmista tykeistä. Mitä tekee Mo, joka tietää, että tänään on vielä nelonen edessä? No, tämä vauhti, alkuvauhti sopii varmasti hänelle. Sieltä nousee Alexandra Belle, Iso-Britannian juoksija. On hänkin kova luu Liahovan taakse. Liahova johtaa joukkoa ja Belle takana. Eurooppalaisilla kaksoisjohto. Yhdysvaltalaisista Brown juoksee tällä hetkellä parhaimpana ja lähtee sitten takakaarteessa. Siinä on juoksee kolme rinnan, joten ne joutuu juoksemaan aika pitkälle tuolta toista rataa. Matka pitenee, mutta jos askel on kevyt, niin tästä voi olla tuloksena hyvä. Baker hyytyy siellä taustalla. Vielä pitää, samoin Liahova. Brown yrittää saavuttaa, ei tule saavuttamaan. Ja taustalla vielä eurooppalaiset parantelevat asemiaan, joten Eurooppa tulee tästä viemään pistepotin ja tulee viemään aika koveasti. Kaksoisvoitto eurooppalaisille. Vielä ykkösen Liahova kakkosena. Brown Yhdysvallat lyö kiilaa kolmanneksi ja kaksi seuraavaa vielä eurooppalaisia. No, loppuaika 2:04.81 taktiikka juoksu ja Eurooppa vie tämän aika sileästi. Ja Belle ottaa kyllä kovia päänahkoja siinä. Brittijuoksija Belle vie kirikamppailun nimiinsä. Nyt nuoret juoksijat, mistä paljon puhuttiin, niin tässä vielä kypsyivät tässä kiihdyttelyssä, eli tässä taktiikkajuoksussa eivät parhaimmillaan olleet. Liaho on aina hyvä tuossa lopussa ja on ollut hyvässä kunnossa nyt pitkin vuotta ja on edelleen hyvässä kunnossa, mutta Bell tulee ja yllättää hänet kyllä. Brown pitää, kun pitääkin tuo kolmospaikkansa. Sieltä näytti, että sieltä vielä tullaan Brownin ohi, mutta viimeisille 10 metrille Brown sai pidettyä paikkansa, sai varmistettua sen verran pisteitä, että ei ihan tyrmäystappiota tullut Yhdysvalloille. Alexander Bell. Aika näitä tuijottaa, kun nähtiin, minkälainen juoksu se oli, mutta kiri irtosi. Oli siellä kovia vastustajia. Tämä loppuajat vielä sieltä
kirjataan tällä hetkellä siihen malliin, että ihan vielä lopullisia aikoja ole saatu valmiiksi, kun siirrymme kolmiloikka paikalle, jossa Deauville Kilty kilpailussa kolmantena vähän vajaa 14 metrinen Franklin Yamamona siis hypäneet yli 14 metrin. Deauville Kilty ennätys tällä kaudella kuitenkin se 14.28 ja nyt tullaan yli 14 metrin, mutta siinä on sen verran nipussa kärkikaksikko. Mielenkiintoista nähdä, mikä Kiltinen sijoitus tulee olemaan tämän hypyn jälkeen. Ja ainakin hänestä itsestä tuntuu siltä, että nyt on homma toimia. Hänhän on sama hyppäjätäri, joka kävi myös Suomessa tuolla Espoossa Motonet GP:ssä hyppäämässä ja kukisti siellä Kristiina Mäkelän. Ja nyt on kyllä hyppymallillaan. Oli Espoossa hyvänäköistä ja on nyt hyvänäköistä. Loikat pitää erittäin hyviä ja jatkuu tuohon viimeiseenkin vielä. Ja kun merkki on näin hyvin kohdallaan, niin mikäpä se siinä. Ilma vie hienoja loikkia. Hän on nuorten Euroopan mestari takavuosilta ja nyt pärjää jo aikuisten kanssa mainiosti. Kilty siis kolmantena 14.08 ja Mamone johtaa 14.21 ja Tori Franklin on yhdysvaltalaisista se nainen, joka pystyy Euroopan lajivoittoa uhkaamaan. Franklinkin loikkinut sinne vähän rapiat 14 metriä jo tässä kilpailussa, mutta nyt tulee sitten muutamat rapiat sinne kaupan päälle. Hyppää kyllä ja kun valkoinen lippu nousee, hyppää tässä kilpailun ehdottoman johtohypyn. Ja sieltä sitten neuvottelemaan ja katsomaan merkit. Välitön palaute joka hypyn jälkeen. Ja nyt mä äsken veikkailin ihan väärin. Nyt mun silmä sanoisi 14.25, mutta nyt jos menee pieleen, niin sit saat Kimmo nämä loput veikkailut veikkailla sinä täällä. Annetaan mittamiesten hoitaa homma. Joo, kato kun mä en veikkaile, kun sieltä tulee noi numerot tauluun, niin mä uskallan sit vasta sanoa 14.36. Kyllä se on kolmiloikaskisin veikkailu, on semmoinen pieni mukava suola vähän niin kuin mäkihypyssä, eli kisataan nyt vähän siitäkin. Joo, pitää laittaa itsensä vähän peliä, antaa arvioita. Franklin parhaimmillaan on hypännyt peräti 14.84, eli kyseessä on erittäin kovatasoinen kolmiloikkaaja ja kunto terävöityy, kun Doha maailmanmestaruuskilpailut lähestyvät. Hän on siis mukana siellä, oli USA-mestaruuskilpailujen kakkonen ja näin edustuspaikan sinne sai. Ja loikassa tosiaan, kun neljäs kierros käynnistyy, niin sieltä putoaa puhpa kaksi pelistä pois. Zaganova Eurooppa 7 ja Tiffany Flynn Yhdysvallat 8 semmoisilla 13 tuloksilla. Ja siinä näitte ruudussa tuon kokonaistilanteen Eurooppa-Yhdysvallat ottelussa. Neljännellä kierroksella siis näissä hypyissä ja heitoissa mukana 6 kilpailijaa, viidennellä kierroksella 5 kilpailijaa ja 4 kilpailijaa sitten mukana 6. kierroksella, kun Nick Miller, Euroopan edustaja, hänellä kyllä rahkeita pitäisi riittää Euroopan kolmoisjohdonkin turvaamiseen. Ja nyt tulee sellainen heitto, että todennäköinen eurooppalaisten kolmoisjohto koittaa mittauksen jälkeen. Ja Millerkin on nähty tänä vuonna myös Suomessa. Hän oli tuolla Jyväskylän Motonet GP:ssä heittämässä ja heitti sielläkin mallikkaasti ja on siis tämän vuoden maailmantilaston 6. ja sähäkkä kaveri ja terävät pyörähdykset ja näin. En lähde nyt veikkaamaan, vaan Kimmo kertoo kohta paljon se tulos on. 70.706. Lukianova vielä siellä selvästi alle oman tason. Häneltä odottelemme vielä pidempää siivua, kun kisa tästä etenee. Täällä valko-venäläisyleisöä utaksuttavasti, kun lippujakin siellä käsissä on. Minsk on kyllä metkakaupunki sinänsä. Siellä voi edelleen suorastaan tuntea sellaisen neuvostohengen. Arkkitehtuuri on aika lailla kantti kertaa kantti. Omalla tavallaan varmasti myös kaunista. Toki Minskissä on myös ihan hieno, aika pieni, mutta hieno vanha kaupunki. Deauville Kilty. Ja myös KGB toimii Valko-Venäjällä ihan edelleen tuolla samalla nimellä, KGB. Loikka paikalla ollaan. Ja sinne 14 pintaan Kiltsinkin loikat. 14.28 on siis hänen oma henkilökohtainen ennätys, mikä on sitten myös samalla maansa ennätys. Ja tämä kesä on ollut
hyvä hänelle. Hän on takonut kisasta toiseen yhtä pitkiä siivuja. Jovi Kilti hypätään viimeistä kuudetta kierrosta, 13.92. Neljä kilpailijaa mukana siis ja kolmannen kierroksen käännetyssä järjestyksessä. Eli tässä kilpailujohtaja, mutta vielä Patricia Mamona toi Franklinin jälkeen vieressä vuorossa. Franklin siis 14.36 hyppäsi neljännellä kierroksella, viidennellä 14.25, joten sekin aika hyvä, sekin olisi riittänyt johtoon. Kaksi pisintä loikkaa Franklinillä koko kilpailussa. Mamona siis kakkosena 14.21, mutta toki Mamonalla rakkeita riittää pidemmällekin hypätä. Tässä Franklinin viimeiset. Nyt meni vähän väkinäiseksi sättäämiseksi ojaa, niin hiekka vaan sieltä lentää ja ei parantanut tällä suorituksella. Franklin muistetaan myös Kristina Mäkelän kovana kilpakumppanina. Hän oli tuolla Lontoon MM-kisoissa viimeksi 2 vuotta sitten 13 karsinnassa, eli jäi juuri siihen harmittavalle ensimmäisen putoajan paikalle. Ja nyt otteet ovat sellaiset, että halu loppukilpailuun on kova, niin kuin on varmasti Kristina Mäkelälläkin, kun 2,5 viikkoa tästä vielä mennään eteenpäin ja saadaan Dohan maailmanmestaruuskilpailut käyntiin. Ja tällä viikollahan niitä joukkoita sitten ne täydennetään ja tulee kutsuja, jos on tullakseen. Niille kilpailijoille, jotka eivät rajaa ole rikkuneet, mutta siinä hilkulla ovat. Näin se menee, eli siellä tulee Suomen Urheiluliiton sähköpostiin, viralliseen sähköpostiin tieto. Kereurheilijoiden kohdalla nuo loput paikat täytetään, ketkä eivät ole varsinaista rajaa rikkoneet. Ja kyllähän siellä on meidän usealla urheilijalla aika mukavasti pulla tuunnissa ja kutsuja odotellessa menee tämä viikko. Patricia Mamona, kolmiloikan viimeinen suoritus, on kilpailussa kakkosena. Euroopan voittohyppy vaatisi 14.37, se vaatisi Franklinin ohitusta. Näyttikö yliastutulta ja tulee sellainen mitta, että tästä ei voittoon asti tulla. Punainen lippu nousee, joten Tori Franklin ja Yhdysvallat vie lajivoiton, mutta kun Euroopalla ovat sinänsä pullat hyvin uunissa, siellä 2, 3 ja 4, niin pisteet taitavat Euroopan suuntaan mennä. Maailmana viimeisessä hypyssä siellä kyllä ei loikka vähän pettää, ja vaikka se olisi ollut valkoinen lippu, niin enää ei kimahtanut hänelle tutulla tavalla kakkossijalle. Ja jos joku ihmetteli, että eikö nyt näytetty esimerkiksi Jevlen tuttua Euroopan mestari ja nuorten Euroopan mestaruuskilpailusta Kainovaa, niin tässä on siis se sääntö, niin kuin Kimmo Porttila tuossa aikaisemmin kertoi, että kaikki eivät saa hypätä tuota kuutta hyppyä, vaan kierroskierroksen jälkeen aina yksi putoaa sieltä pois ja vain 4 parasta hyppää ja hyppää kaikki täydet 6 hyppyä. Ja piste jakaumasta varmaan sen verran, että tosiaan 1, 2, 3, 4 sijat tuovat sen 27-10 pisteet. Kaksoisvoitolla tulee aina lajin pistevoitto. Jos on siellä 1, 2, 7 ja 8, niin pisteet silloin 19-18. Siinä on vähän tuollaisia laskelmia, mitä tässä tehtiin ja lajivoitto, mutta sitten viimeiset sijat tuovat huomattavan tappion, -7 pistettä, eli yksi kova ei riitä. Mitäs käy miesten tonni vitosella? Naisten kasilla nähtiin, että aika taktiseksi hän juoksu meni. Kevin Lopez Espanja esiteltiin siinä, tässä Willy Fink Yhdysvallat, jos se tuo mailin tasan 4 minuuttia tällä kaudella. Bannisterin jalanjäljellä Charlie Javal Grice, Iso-Britannia ja Pohjois-Irlanti, niin kuin nimi kokonaan kuuluu, ja Eurooppa hänen edustaa, on Euroopan toisiksi nopein menijä tällä kaudella tonni vitosella. Josh Thompson Yhdysvallat, ennätys viime kisassa Berliinissä, 3.35. Alex Miller Ranska Eurooppa, maansa mestarin, 3.34.23 ennätys tällä kaudella. Ben Blankenship Yhdysvallat, olympia 8 vuodelta 2016 eli Riosta. Hänkin painellut sinne 3.36. Komeat viikset. Ja tässä Jake Whitman, Iso-Britannia, Eurooppa, EM3 viime kesältä Berliinistä. Eric Avila, Yhdysvallat, Yhdysvaltain mestaruuskisojen 5. Hän ja Willy Fink ovat yhdysvaltalaiset semmoisia, jotka ajekojen perusteella, jos tässä vauhtia pidetään, niin jäävät muista, mutta pidetään. Veikkaanpa, että ei pidetä, vaan jos nyt veikata taas saa, niin veikkaan, että menee ihan kyttelyjuoksun puolelle ennemminkin. Blankensipin tuttu partakuontalo siellä näkyy. Hän on myös tuttu mies siitä, että hänellä on taitoa
osaamista mennä arvokisoissa aina loppukilpailuun asti ja taitaa välierien metkut. Kreis juoksi Monakossa todella peräti 3:30.62, eli se on kyllä hurjaa kyytiä. Siitä huolimatta brittien mestaruuskilpailussa vasta neljäs sijaa, eli silloin siellä ei ollut jäniksiä, vaan oli taktiikkajuoksu ja näin kävi. 3,5 minuutin mies vasta maan mestaruuskilpailujen nelonen. Mestaruuskilpailut aina mestaruuskilpailut. Jos joukkoja mietitään, niin Euroopalta on pois muun muassa Ingebrigtsen ja USA:ltakin ne mestaruuskisojen parhaita juoksijoita on pois. Pisteet näiden aikojen perusteella olisivat Euroopalle menossa, mutta kun taktiikkajuoksua tästä ollaan tekemässä, niin siinä vaiheessahan osakkeet sekoittuvat. Ja 61 ensimmäinen kierros, niin kyllä silloin lähemmäksi 3:50 vauhdissa ollaan tässä vaiheessa, mutta eiköhän se siitä pikkuhiljaa lähde tahti kiihtymään. Mukana siis Lopez Eurooppa, Fink Yhdysvallat, Grace Eurooppa, Thompson Yhdysvallat, Millet Ranska Eurooppa, Blankenship Yhdysvallat, Whitman Iso-Britannia Eurooppa ja Avila Yhdysvallat. Avila ja Blankenship johtavat joukkoja, mutta todella tiukassa nipussa tässä ollaan. Grice Nemeno, eurooppalaisen siellä tällä hetkellä kolmanneksi viimeisenä juoksijana. Hänen menonsa on kyllä mielenkiintoista nähdä, kun tiedetään, että hän pystyy juoksemaan suoraa kovan ajan. Mikä on sitten tämmöisessä kilpailussa hänen reservinsä, kun peli tavataan vähän myöhemmin? Niin, Grice ei enempää eikä vähempää kuin tämän vuoden maailmantilaston nelonen, eli kyseessä on kyllä jäätävän kova maileri. Nyt askeleista näkyy, että vauhti ja aavistuksen kiihtyy siinä kilpailun kärjessä, mutta kyllä sieltä vielä nousta pystytään ja nousta halutaan. Kevin Lopez, Espanja ja Eurooppa. No, ehkä te nyt tiedätte, että Espanja on Euroopassa, tarvitsee toistella. Nousee sinne, lähestyy Yhdysvaltoja. Vähän tönimistä, ja näyttikö, että oli eurooppalaisten kesken vähän siinä. No niin! Tässä on sitä maaottelun henkeä. Niin, sitä kuuluu olla. Ruotsin maaottelun tapaa. Oikein. Ja Tonni Vitonen, jos joku on se matka, missä näitä on historian saatossa nähty. Ja nyt mennään eikä meinata. Blankenship yrittää nousta. Joutuu ottamaan vähän omaakin joukkuetoveria siinä. Ottaa iholle. Whitman eurooppalaisilla nelosjohto. Tuollainen aura on tehty siihen kärkeen. Viimeistä kierrosta mennään. Eurooppalaisilla nelosjohto. Tässä on kyllä mielenkiintoinen asetelma. Mitä tässä tapahtuu? Onko tässä sitten sovittu jonkinlaisesta jopa yhteispelistä, yhteistaktiikasta? Siinä on nyt 3 eurooppalaista juoksee rivissä edessä. Sieltä joudutaan kiertämään tosi kaukaa sitten, jos tullaan. No ei, nyt sitä kaikkia vaan pellit. Ja nyt kaikki vaan taistelevat sitä omasta hyvästä sijoituksestaan. Euroopalla edelleen tässä kilpailussa johto. Whitman tulee kärjessä. Thompson parhaana yhdysvaltalaisena. Blankenship yrittää vielä avata sieltä omat pellinsä, mutta Whitman tulee ja tulee tässä kyllä voittoon. Vai pystyykö sieltä vielä hänet kairaamaan? Blankenshipkin nousee siellä eurooppalaisten ohi ja tuo arvokkaita pistettä Yhdysvalloille. Ja tässä Yhdysvalloille taitaa mennä lajivoitto, kyllä. Aivan lopussa sieltä monia tärkeitä pisteitä. Thompson tulee ja kuittaa Yhdysvalloille voiton ja takana Blankenship painelee sitten useamman eurooppalaisen ohi. Joten ei tästä semmoista Euroopan paraatimarssia tullut maaliin saakka. Yhdysvallat ottaa lajivoiton ja ottaa isoja pisteitä. Thompson, joka siinä osoittaa kirikykyä, niin hän on mukana myös Dohassa, oli USA-mestaruuskilpailujen kolmonen. Ja silloin kun arvokilpailuihin mennään, niin tätä kykyä tarvitaan. Tätä tarvitaan, lopussa ratkotaan sijat ja pitää juoksun koossa ihan tuohon loppuun asti ja painaa itsensä sinne kärkipaikalle asti. Kreisistä puhuin, 3:30 mies jätetään tässä 5. vai 6. mitä siinä kävikään. Eli hänelle ei kyllä lopun vaihdetta ole, kun tässä mentiin nyt viimeisen kierroksen alkuun asti ihan tarkkailuvauhtia, niin häneltä ei sitä viimeistä pykälää löydy ja sitä kyllä arvokilpailussa tarvittaisiin. Jänikset puuttuu sieltä. Tässä nähdään mielenkiintoisia taktisia juoksuja sinänsä, kun nämä kauden mittaan käytävät kilpailut ovat aika lailla jänisten takana käytyjä. Niin se on hyvä nähdä näitä taktisia kilpailuja. Oikein uidaan siellä urheilun kilpailun syvässä päädyssä, kun näin tehdään ja taistellaan vain ja ainoastaan voitosta.
Tässä lopputulokset Franklin Mamona, Kilti, Juris, eurooppalaiset sijoilla 2, 3 ja 4, mutta lajivoitto tosiaan Yhdysvalloille. Ja tässä nähdään tuo tilanne Eurooppa, no se oli kyllä tosi nopea. Näikö sä, niin 75-72 jompikumpi johti. Stefanidi 4.80. Nyt on rima tosi korkealla. Tarkistetaan tuo pistetilanne hetken kuluttua. Tämä putoaa. Ehkä se antaa meille juuri aikaa käydä katsomassa. No nyt tänne on päivittynyt lisää. Eurooppa johtaa 119-102 tätä kilpailua. Ja tämä on kuuden lajin jälkeen. 37 laji on kaiken kaikkiaan ohjelmassa tässä ottelussa. Ja kuuden lajin jälkeen. Ja nämä on nyt niin isoja pisteitä, että Ruotsin ottelupisteet sillä lailla osaa niin kuin automaattisesti, että missä suuruusluokassa mennään, mutta tähän on pieni tottuminen tämän ottelun pinnoihin, mutta koitetaan pitää teidät kärryillä. Sidorova 4.80 ja menee yli. Hän jättää tuon edellisen korkeuden väliin ja Sidorova 4.80 rima jää kannattimille. Ja eleettömän tyylikkäästi hän tekee jälleen erittäin hienoa kilpailua. Ja Stefanidi siinä tarkkailee, että kyllä tässä taitaa olla jopa hänen ihan päävastustajan. No sieltä tulee USA Morris ja tulee sieltä toki vielä muitakin. Mutta kyllä Sidorovan varmuus tällä hetkellä, niin se on häikäisevää. Ja oli jo reilustikin yli sitten pikkusen rintaraapas tuossa jo alastulovaiheessa. Hän voitti hallissa Euroopan mestaruuden ja katselee siihen malliin, että kyllä mä haluan voittaa ensi kesänä vielä vähän astetta isommatkin kilpailut. Ensin tästä tämän USA-Eurooppa-ottelun, joka tässä lajissa, tämän lajin osalta on kyllä erittäin kova kansainvälinen kilpailu. Täällä on kovat hyppäjät paikalla. Stefanidi tosiaan pudotusta jälkeen 4.75 jätti sitten yrityksiä tuonne 4.80, mistä Sidorova meni äsken yli. Tässä tämä tonni vitosen taulukko. Hyvin tasaisesti pisteet jakautuivat. Tässä on viiden lajin jälkeen, mutta meillä oli se kuuden lajin jälkeen jo valmiina Euroopalla oli johto. Ja vähän käsikirjoituksen mukaan se menee niin kuin ennakoinnissa paperimaaottelussa tai paperiottelussa, niin kyllä se niin on, että USA pärjää radalla kohtuullisen hyvin kenttälajien puolella. Eurooppa on niskan päällä, muun muassa tässä Smokerin heitossa. Smokerissa heitetään nyt sitten viimeistä kuudetta kierrosta. Miller heittää ja valkoinen lippu nousee. Taitaa kyllä parantaa tällä, ei toki sijoitustaan, mutta tulostaan 77-89 Nick Millerille. Ja kun näin pitkällä ollaan ja Miller on heittämässä, se tietää sitä, että Eurooppa ottaa tästä kolmasessa voiton. Lukanjov, eurooppalainen, ei pääse tasolleen sillä tavalla, että jää kilpailussa kuudenneksi. Millerkin on Lontoossa oli kuudes maailmanmestaruuskilpailussa ja hänkin on ollut tuolla Yhdysvaltain puolella opiskelemassa ja hänellä on NCAA:n Yhdysvaltain yliopistomestaruus myös vuodet 2016, eli on sikäli tietää minkälaista se on USA-laisillakin, kun on ensi yliopistokausi ja sitten tullaankin kesäkauteen, joka jatkuu ja jatkuu aina vaan, mutta hän on osoittanut, että on tänä kesänä pystynyt hyvin pitämään kuntonsa yllä ja 2,5 viikkoa on sinne MM-kisoihin aikaa ja hän on hyvässä tikissä. Viimeisellä kierroksella ei enää parannus tule, joten tässä on lopputulos. Moukari. Fajdekke, Novitski, Miller, Euroopalle kolmoisvoitto. Winkler ja H pääsivät sinne kiilaa lyömään. Tämän päiväisen esityksen perusteella niin ei tuntuisi mahdottomalta, että kolminkertainen maailmanmestari, kolme viimeiset maailmanmestaruuskisaa voittanut Fajdekke ottaisi siihen vielä neljännen kultaisen lätkän perä. Tässä tilanne kuudennen lajin jälkeen. 17 pisteen ero. Se tarkoittaa, se on vähän niin kuin yhden lajin ero, jos kaikki menee nelosvoitto, niin se on, ero tasoittuu siinä. Najot. Tosi kovissa korkeuksissa liikutaan 4.80.
ja tämä tulee alas sitten Najotin osalta, tämä alkaa olla siinä. Najot on tänä vuonna kertynyt paljon myös täällä Euroopassa kisoja. Zürichissä hyppäsi 4.82 ja Brysselissä 4.70, mutta tämä georgialainen hieno hyppäjätär niin oli myös mukana Pan-Amerikan mestaruuskilpailussa, joka tänne Suomeen tuntuu kovin kaukaiselta kisalta. No toisaalta siellä, missä niitä kisataan, niin ehkä Euroopan mestaruuskilpailut tuntuu vähän kaukaisemmilta kisoilta, mutta sekin on merkittävä kilpailu, joka on tässä tämän vuoden aikana käyty, ja hän on hopeamitalisti Pan-Amerikan kisoista. Sidorova 4.85, toinen yritys. Ja menee! Menee yli! On kyllä erittäin varmassa ja hyvässä kunnossa Sidorova. Hyppää nyt tällä hetkellä kyllä sillä tasolla, että ilme kertoo, että ei muuta kuin lisää vaan. Minä haluan koittaa vielä korkeimmalta ja hän on kyllä merkki kohdallaan ja maastalähtö erinomainen ja näin hyppy jatkuu sinne ja loppuu vielä tuommoinen hyvä työntö. Hyvä työntö vielä viimeisellä kädellä, pukataan sieltä ne viimeiset sentit. Seivässähän on paljon lyhkäisempi, mitä tuo rima on, eli siinä ei kuulu jäädä niin sanotusti L-asenteon odottelemaan, mitä tapahtuu, kun ollaan siellä hypyn loppuvaiheessa, vaan sitten vielä vedetään sieltä, tehdään töitä käsillä ja ollaan aktiivisia loppuun asti ja saadaan vielä työnnettyä seipään päästä pikkusen lisää tehoja, ja hän taitaa tuon taidon hyvin, niin kuin taitaa tämäkin nainen tässä, Stefanidi, joka haluaa kyllä yli myös. Ja kun Stefanidi pudotti 4.80, se oli kolmas peräkkäinen pudotus, Najot pudotti kolmannen kerran, ja Bengtsonilla on yritykset loppu, niin Sidorova, kilpailun voittaja, 4.85. Niin, se oli Stefanidi kolmas jo perättäinen, aivan. Hyvä, kun Kimmo pidät minut ajan tasalla. Mä olisin antanut vielä yhden hypyn, mutta ja mä olisin antanut Bengtsonille, kun on vaan kaksi perättäistä pudotusta, mutta Turkanen yhteisyritykset loppuivat kesken. Ensimmäistä kertaa muuten varmaan tämmöinen asia tapahtui, että yhteisyritykset loppuivat kesken. Sori, kisa ohi. Näin, mutta se on tämän kilpailumuodon taika, eli pitää vähän miettiä, että kun on vaan ne sovittu määrä yrityksiä, niin pitää miettiä, että mihin minä ne käytän. En pysty enää parantamaan sijoitusta, jos menen toisella tämän edellisen korkeuden yli. Ja näin se kilpailu muotoutui. Ja Sidorova antoi kyllä Stefanidille kyllä pienen muistutuksen, että 2,5 viikon päästä on syytä hypätä hyvin, jos aiot uusia maailman mestaruutisia. Sidorova on kyllä todella kovassa tasaisessa kunnossa. Tässä yksi kisojen isoimmista tähdistä. Sandra Perkovic heittää myöhemmin tänään kiekkoa. Perkovickin varmasti haluaisi palata timanttiliigan jälkeen taas voittojen tielle, ja mikä ettei tänään Minskin illassa. Hänellä on ollut vähän vaikeuksia ja vaivojakin, ja ei ole ihan siinä niin hirmuisessa lyönnissä, mitä on nyt monta vuotta ollut. Kuubalaiskaksikko on häntä kyennyt vähän kurittamaan, mutta kuitenkin nyt Zagrebissa oli jo viitteitä siitä, että hän haluaa Dohassa taistella kultamitalista aivan tosissaan. Eurooppa ottaa etumatkaa. Tämä oli vähän ennakoitavissa ja aavistettavissa. Ja nimenomaan täällä hyppylajien puolella siinä nyt päättyi seiväshyppy. Sinne tuli nuo seiväshypyn pinnat mukaan. Ja nimenomaan hyppylajeissa etukäteen ajatellen Eurooppa olisi noin jopa 40 pistettä parempi, kun puhutaan naisten, nimenomaan naisten hypyistä, ja siellä tulee sitä eroa paljon. Aika yllättävää on, että naisten heittolajeissa Yhdysvallat on etukäteen niskan päällä paperiottelussa. Miesten korkeudessa lähestytään pikkuhiljaa sitä 2.20, ei ihan vielä. Jannuk selvittää korkeuden, ja toki tässä niin kuin seipäässäkin, niin yrityksillä on väliä. Tässä nähdään 2.19 yli, ja se oli toinen yhteisyritys Ivanjukille. Tämä laji olisi vähän kallellaan sekin eurooppalaisten suurta, mutta ei paljon. Ja Ivanjuk
yli tuosta pitikin mennä, hän on maailmantilaston kärki tänä vuonna. Ja se on helppoa, kun sen osa, se on niin vaivatonta silloin, kun siinä on tuossa hyppäämisessä kaikki ajoitukset kohdallaan, niin näyttää, että eihän tuossa sen, kun mennään vaan. Ei ole väkisin vääntämistä, ei alkuunkaan. 2-3-3 Ivanjuk tuo kärkitulos. Ihan ei olla niissä muutaman vuoden takaisissa huimissa korkeuksissa, kun 2-40kin sai tuijotella riman korkeutena useammassakin kilpailussa. Dimitri Nabokov Eurooppa ja hänkin ylittää korkeuden. Ja kyllä iloisesti lähti sekin hyppy, se on niin helppoa ja oikea-aikaista tuo ponnistus, että siinä on nousu ja kyllä vaikka kuinka paljon, vaikka tuleekin ponnistus vähän kaukaa ja putoo tuohon riman päälle, tulee pieni hipasu sinne, mutta hän tietää, että seuraavakin menee vielä ja sitä seuraavakin saman tien. Korkeushyppy on Suomelle ollut tänä vuonna oikeinkin ilahduttava laji. Ella Junnella hyppyjä on ollut hieno seurata ja Arttu Mattilan hyppyjä myös. Eli nuorten Euroopan mestaruuskilpailustahan tuli vain pari mitalia. Alle 23-vuotiaista ja alle 20-vuotiaista ja molemmat korkeudesta. Arttu Mattila nuorempien puolella ja Ella Junnilla sitten siellä vanhempien puolella, niin korkeus on nostanut mukavasti tasoa myös Suomessa. Ja naisten puolella tosiaan, jos puhutti niistä ennätyksistä, että ei olla siellä hurjissa vuosissa, naisten puolella ollaan aika hurjaa vuotta. Etenkin yhden naisen osalta Maria Lasitskien. Rima on käynyt jo tällä kaudella maailmanennätys korkeudessa. Vielä se ei ole mennyt yli, mutta yrityksiä on tullut. Tässä mennään komeasti yli Miguel Angel Sancho Espanja 2-2-6 tällä kaudella, joten kyllä nämä pitääkin mennä yli. USA:n puolelta tässä kisassa on mukana USA-mestari Jaron Robinson. 2-30 hyppäsi tuo mestaruuskilpailussa ja mukana on myös Shelby McKeven. Hänkin 2.30, eli kyllä on USA-mestaruuskilpailu, ne on kovatasoiset kisat, jos sieltä haluaa edustustehtäviä päästä, niin tulee onnistua oikeana päivänä täydellisesti. Tuossa nuo tilanteet ja sitten tuossa, missä nähdään, että tarvitsee sen ja sen verran pisteitä voittaakseen, niin se on tämmöinen laskennallinen kaava ilmeisesti, mitä käytetään, että silloin se voitto varmistuu, kun Eurooppa saa vielä 411 pistettä lisää. No, niin varmaan kannattaa keskittyä huomenna sitten enemmän, kun ollaan vähän paremmin kilpailupäätössä. Naiset 3000 metriä. Sileää juostaan ja aika lailla sitä trendiä tämä noudattaa, mikä Timanttiliigakin osalta ollaan nähty ja kokemassa. Ne kaikkein pisimmät matkat ovat näistä kilpailuista vähän niin kuin siirretty sivuun pikkuhiljaa. Toki mukana on vielä, mutta 5 tonnia ja 10 tonnia ei nähdä ihan tasaiseen tahtiin enää. 3000 metriä on pisin matka, mitä täissäkin karkeloissa juostaan. Jolanda Angerambe, hänet muistatte varmasti Ruotsi-ottelusta, jotka sitä seuraisivat. Punkalaitumilla viettänyt kesänsä, puhuu ihan sujuvaa suomea, edustaa Ruotsia. Tässä Rachel Schneider Yhdysvallat on yksi ennakkosuosikeista varmasti tälle matkalle. Yhdysvaltain mestaruuskisojen nelonen 5 tonnilla ja Ilis McCon Iso-Britannia on sisimmällä radalla numero 1. Ja kun tässä lähdetään tätä vertailua tekemään, kyllähän tämä niin kuin Yhdysvaltain suuntaan on kallistumassa, mutta aika vaikeita vertailuaika on, kun tämä ei ole semmoinen matka, mitä tasaisesti juostaisiin ympäri vuoden vertailuaikoja sieltä sun täältä 5 tonnilta. Täällä on 1,5 tonnilla tehty kovia aikoja, tässä on sellaisiakin juoksijoita mukana. Mielenkiintoista nähdä, mihin suuntaan tämä juoksu kehittyy. Veikkaan, tästäkin taktiikkakisa tulee ja silloin ne vertailuajat voi heittää romukoppaan, mutta se, miten meidän hienon punkalaitumilaisnaisen Jolanda Kramben suorituksia on katsonut niin Superliigassa kuin Ruotsin maaottelussa. Saara Kuivisto, joka on erinomaisessa kunnossa, niin joutui toteamaan Ruotsi-ottelun jälkeen, että kyllä tuo Jolanda on tosi kova, kun olen itsekin kovassa kunnossa, ja tuli ja pisti kuitenkin kuokkaa. Kyllä, kahdessa lajissa, ja se oli tosi hyvä se loppukirja. Kun on nähty Kuivistonkin juoksevan eurooppalaisten huippujen kanssa ja nähty, että hän ui siellä kuin kala vedessä, pärjää hyvin taktisissa kisoissa ja sitä kirikykyä riittää, niin Ruotsin Jolanda tuli ja päihitti aika selkeästi.
Saara Kuiviston tätä kesää on ollut kyllä todella hieno seurata. Seinä on kansainvälistä meininkiä, niin kuin sanoit, niin se on taktisesti kansainvälistä meininkiä, se on vauhdillisesti kansainvälistä meininkiä. Ja hän on yksi niistä urheilijoista, joka nyt tässä odottelee näinä päivinä, että josko sieltä kutsu tulisi maailmanmestaruuskisoihin, ja hänen kohdallaan se on mahdollista, että näin voisi käydä. Niin, ja kumpaan tulee, koska on oikeastaan, kun Robinson menee yli 2.19, on vara siellä kasilla ja tonni vitosella tavallaan siinä laissa, johon ei niin kovaa keskittynyt, niin jopa korkeammalla. On aivan siinä parhaalla paalupaikalla ykkösenä noissa taulukoissa, niin kuin hyvin sanottu lähetyksen alussa, joita nyt epävirallisesti tässä makustellaan. Viralliset tiedot tulevat sitten kutsun muodossa, niin siihen hänellä on hyvät mahdollisuudet päästä mukaan. Mitäs näyttää 2.19? Nedaseka on silmin. Matsin menee yli ja vetää vielä korkin tuonne kiertellä loppuun EM2 viime kesältä Berliinistä. Kun tästä 2.11 tietä eteenpäin selvitellään, peliä aukaistaan, toki siellä 2.15 monikin on hypännyt, niin jää sitten nähtäväksi, mikä on seuraavien korkeuksien kohtalo, koska rima nostetaan 2.3, 2.6, 2.9 seuraavaksi. Jätetäänkö siellä korkeuksia väliin? Ajatellaanko, että jos ei ihan ensimmäisenä menekään kaikki, kokonaisyritysten määrä on tosiaan 8. Semmoinen taktinen elementti mukaan lisää tähän kilpailuun. Tuo tähän otteluun hyvä lisämauste. Ja tässä kun katsotaan näitä juoksijoita, niin siinä on heti kolme kovaa, todella kovaa juoksijaa kyllä. Keulilla McColkan kovasta urheiluperheestä vanhemmat ovat olleet erinomaisen kovatasoisia urheilijoita, niin kuin on tytär itse viime kesänä Berliinissä kakkosena vitosella. Ja USA Robbery oli jo bronssilla jo vuonna 2009 Berliinin maailmanmestaruuskisoissa, silloin 1500 metrillä. On erittäin hyvässä kunnossa nytkin, mutta ei mahtunut USA-joukkueeseen. Oli 5 000 karsinan kutonen siellä. Tässä on muuten 3 eurooppalaista mukana vaan, jos ei joku sieltä ole pahasti nyt jäänyt, kuva ei avaudu. Hanna Klein, Saksa, hän puuttuu tosta joukosta. Ja kyllä Klein nyt on sen tason juoksija, että hän totta kai tossa mukana pysyy. No ilman muuta, kun mennään tämmöistä vielä retkeilyvauhtia, niin kun kohta lähdetään kiihdyttelemään. Eli Hanna Klein on jostain syystä jäänyt kilpailusta pois, ja Eurooppa ei saa täyttä porukkaa jalkeille naisten 3 000 sileällä. Ikävä juttu. Ja Klein olisi kova tekijä tuohon kisaan, juoksi Berliinissä juuri 15.19 vitosen, eli erittäin kova juoksija, mutta jotain on sattunut. Miksei hän matkaan ole lähtenyt? Naisten ei kiekkoa. Irina Rodriguez heittää lähelle 60 metriä, 59-83. Tässä koko USA ja mestaruuskisojen kärkinelikko on mukana, joten eurooppalaiset saavat olla varpaillaan. Yhdysvaltoilla on kova panos. Ja eurooppalaisten suuri tähti totta kai Sandra Perkovic, jonka vireen kääntymistä herpaamatta seuraamme kohti MM-kilpailuja. Tuossa näistä kiekossa niin 59.06 oli sellainen lukema, joka oli tuolla Dohan ranking-listauksissa semmoinen, millä vielä pääsisi mukaan kisoihin. Ja meidänkin naiset siinä lähellä, Salla Sipponen, Sanna Kämäräinen, mutta tällä kertaa ei edustuspaikkaa tullut toivottavasti. Ensi vuonna sitten kohti olympialaisia ja Euroopan mestaruuskisa raja toki Sallalla on jo tehtynäkin. Shannon Robbery ottaa kärkipaikan, 34-vuotias MM3 tonni vitoselta vuodelta 2009. 10 vuoden takaa Whitney Ashley heittämässä kiekkoa. Oli mukana MM-finaalissa 2015. Nyt sitten edustaa Yhdysvaltoja. Sinne 60 lähelle pitäisi heittää, jos johdon haluaisi. Ihan sinne ei tule, 57-46 Ashleylle.
kisassa kakkoseksi. Ja USA-naiset ovat menneet kyllä eteenpäin kiekkoheitossa. Siellä on täälläkin mukana Valeri Alman heittänyt tänä vuonna peräti yli 67 metriä, maailmantilaston nelonen. Ja tässä on mielenkiintoinen tilastofakta, että USA-lainen nainen ei ole koskaan saanut maailmanmestaruuskisa mitalia. Ja nyt tänä vuonna olisi ehkä heillä tavoitteena ottaa sieltä sellainen. Kaksi, kaksi, kolme. Wells, miesten korkeushyppy, ja menee yli. Kaksi, kaksi, kolme, riman korkeus, ja sinne kaikki matkasivat. Kyllä kaikki kahdeksan kilpailijaa selvittivät, kuka ensimmäisellä, kuka toisella. 2:19. Tuossa korkeudessa on varmasti kova mielenkiinto stadion yleisöllä. Siellä on kaksi hyppäjistä. Ovat valko-venäläishyppäjiä ja heillä molemmilla on kyllä sanansa sanottavana tuossa kisassa. Napokau ja Nadasekau, molemmat yli 20-30 miehiä ja taistelevat molemmat tuon kilpailun voitosta ihan tosissaan. Joukko muuten kasassa. Tosiaan Klein, eurooppalainen, ei lähtenyt Taipaleella mukaan ollenkaan. Ja Katsirnia Karnejenka, Valko-Venäjän kiintiöpaikan saanut urheilija, on tästä porukasta jäänyt. Mutta muut ovat siinä edelleen mukana. Yhdysvallalla kolmoisjohto. Kaikki nämä Yhdysvaltain juoksijat, jotka tässä kisassa mukana ovat, olivat maan mestaruuskilpailussa 5000 metrillä 8 parhaan joukossa, eli ihan kärkisijoilla, pistesijoilla, mutta heistä kukaan ei kuitenkaan tuota edustuspaikkaa tällä kertaa saanut. Ja nyt näyttää kyllä siltä, että USA ottaa tästä aika kovan pistepotin. Robury johtaa kilpailua. Siinä on mahdollisuus jopa nelosvoittoon, kun nyt Ruotsin Jolanda Grambe on jäämässä pois kolmikosta, joten siellä on ainoastaan Elise McColgan. On kova menijä 5 000. Nyt juostaan paria kilsaa lyhyempää matkaa. On ainoana siellä yhdysvaltalaisen nelikon keskellä. Robur johtaa. Schneider kakkosena, McColgan kolmantena. Kaksi muuta yhdysvaltalaista siinä takana. Ja nyt edessä yhdysvaltalaisilla nelosjohto. Onko tässä tulossa nelosvoitto Yhdysvaltoihin? Viimeisiä metrejä tässä juostaan. Aika painuu sinne 9 minuutin tuolle puolelle. Ja näyttää siltä, että Elise McColgan pystyy tässä ainakin yhden yhdysvaltalaisen päihittämään. Onko se sitten lopulta Granny, joka tässä kirii voittoa? McColgan kirii kolmanneksi, pelastaa sen, minkä voi. Yhdysvaltoille kaksoisvoitto. Sitten McColgan kolmas ja kaksi seuraavaa sijaa Yhdysvalloille. Ja meidän hehkuttamamme Ruotsin Grampe tänään ei ollut hänen päivänsä. Vauhti ei ollut hänelle suinkaan mitään ylivoimasta. Hän olisi tuossa oletettavasti tahdissa voinut pysyä mukana, mutta tänään ei pysynyt ja jäi kiritaistelusta pois. Se kiri hänellä valtava vahva on sitten, jos hän on vielä ratkaisupaikoilla mukana letkassa, niin sieltä hän iskee, mutta nyt ei ollut hyvä kulku päällä tänään. 9:06:57. Tuossa tämä saattaa olla kyllä semmoinen aika, joka hän kirjaa muistiin, nimittäin ennätys on ilmoitettu 8:53:97, mutta muistelen, että Jarkko Finni vähän tutki sitä ennätyksen syntyä, ja siinä kilpailussa oliko näin, että yli puolet kilpailijoista oli juossut oman ennätyksensä. Finni epäili, että siinä on käynyt sillä tavalla, että on juostu kierros liian vähän tai jotain. Hän ei suostunut uskomaan, että tuo 8:53:97 oli todellinen ennätys. No, se on kuitenkin kirjoihin piirretty. Sijoitus kuitenkin muiden takana kuudentena. Tässä nähdään 3 000 lopputulokset. 1, 2, 4 ja 5. Yhdysvallat kyllä kirii näillä sijoituksilla. Kirii todella paljon ja tämä menee nyt sikäli etukäteen käsikirjoituksen mukaan, että kun katsotaan sitä kuuluisaa paperimaaottelua, niin nimenomaan juoksuradan puolella Euroopalla
on vähän tiukempaa USA-laisten kanssa. Tosin kestävyysmatkoilla Euroopan naiset etukäteen ajatellen piti kyllä olla vahvempia, eli tässä USA käänsi vähän etukäteisasetelmia, mutta niinhän se on, niin kuin Ruotsi-ottelussakin on, että paperimaaottelut on paperimaaotteluita ja tosikisa on tosikisa. 2-2-3. Robinson, Yhdysvallat. Yli menee. Ei vielä kenelläkään suurempia vaikeuksia miesten korkeuskisassa. 8 miestä edelleen mukana. Tulee pikkusen rauhallisemmalla vauhdilla muihin verrattuna ja ponnistaa ikään kuin vähän syvemmältä kuin muut. Ja hyvin kuitenkin hyppy nousee ja ilmavasti yli. Maxim Nerasekau ei ongelmia. Kyllä tässä pelataan ne ratkaisuhetket vielä korkeampiin korkeuksiin. Nerasekau on se hyppäjä, joka muistetaan pari vuoden takaa nuorten Euroopan mestaruudesta. Ja hyppy on ollut mallillaan jo pitkään ja on siis valko-venäläisurheilija ja varmasti saa täältä kotiyleisöltä hyvää tukea ja mikä olisi se maukkaampaa kuin voittaa täällä. Joo, ei ole mikään kiintiö, missä on ihan omilla avuillaan päässyt mukaan tähän Euroopan joukkueeseen. Sanoin, että 2 vuotta sitten juniorimestari oli toki tänä vuonna sitten vanhemmassa ikäluokassa Jävlessä mestari jälleen. Shelby McEwen, Yhdysvallat, rima jää kannattimille ja sitä ei ole sieltä hetkeen tarvinnut ylös nostaa takaisin, jos se olisi joltain pudonnut. McEwen 2-3 yhteen mies ja Yhdysvaltain mestaruuskisassa syntyi oma ennätys. Ja tuossa mielestäni aika mielenkiintoinen hyvä ja kuva kulmia tähän hyppyyn. Siinä pääsee katsojakin näkemään, että siellä todellakin hypätään kyllä korkealta. Jos kamera on vähän kauempaa, niin ei välttämättä aina nähdä, että ja ymmärretä ja sisäistetä, kuinka korkealta mennään. Mennään paljon oman pituuden yläpuolelta ja muistetaan Ruotsi Stefan Holm, niin hän on vissiin siinä, en tiedä, minun saa oikoa, jos on väärässä, että kenties jopa maailmanennätys siinä, että kuinka paljon oman korkeuden yläpuolelta. Hänellä se luku on 59 senttiä yli oman korkeuden, mitä hän on korkeutta hypännyt, oman pituuden. Ja siellä tuota tulosta Frankie Jacobs, jenki jakaa, ja se on kyllä aika paljon se, mietipä Kimmo siihen, kun lasket, että paljon se tarkoittaa sinulle. Joo, se paljon vähempikin tekee minun vaikutuksen kyllä. Tässä kiekkokilpailussa tulee nyt sellainen heitto, että tässä saattaa olla uusi johtaja. Naisten kiekon osalta eletään toista kierrosta. Ja Valerie Allmanin Yhdysvaltain tuoreen mestarin kiekko lentää yli 60 metrin. Ja tämä 24-vuotias USA-lainen on nimenomaan se heittäjä, josta äsken kerroin, eli on maailmantilastossa jopa neljännellä sijalla ja heittänyt tänä vuonna yli 67 metriä. Ja hänen tavoitteena varmasti on rikkoa tuo USA:n taika, että ei vielä yhtään mitalia MM-kisoista kiekossa. Hän haluaa sieltä sen ensimmäisen ottaa. Aika hyvin heittää Maria Tolkin, kroatialainen on vasta 19-vuotias heittäjä. Toki ennätys tällä kaudella on sinne 6-2. Ja risat, ja hänkin toisella kerroksella painaa limpun yli 60 metrin. Kyseessä hyvin nuori heittäjä, ja hänkin näitä Gävle-mestareita, eli Gävlessä oli siis alle 23-vuotiaiden Euroopan mestaruuskilpailut tänä vuonna, ne samat kisat, joissa Ella Junnila hyppäsi kolmanneksi korkeudessa, niin tässä on noiden samojen Jävlen kisojen mestari. Tältä kesältä vasta 19-vuotias tai täyttää 20, eli saa osallistua siellä vielä monen monta kertaa. No niin, nyt Sandra Perkovic. Ensimmäisellä yli astuttu toista heittokierrosta heitetään. Moninkertainen arvokisavoittaja. Parhaista lajissaan Perkovic. Mihin suuntaan on käyrä menossa? On menossa aika hyvään suuntaan. Perkovic heittää tässä kilpailussa johtoheiton. No, ehkä silmistä näki, että vielä olisi tulossa toivottavasti jotain paljon pidempää. Silmistä näkee, että en ole nyt tähän
tähän vetoon kyllä tyytyväinen ollenkaan. Ja ei lähtenyt kyllä sinne kulmaan, mihin olin suunnitellut, ei sitten alkuunkaan. Ja parempaa on luvassa. Perkovic, kun heitti pari vuotta sitten tuon 71-41, niin sehän oli pisin kiekkoheitto siipu sitten vuoden 1992 jälkeen. Tällä kaudella ei kukaan maailmassa ole yli 70 metriä heittänyt. Nyt laukaa Tausaka Collins. Heittää aika lähelle sinne Perkovicin lukemia. Saattaa mennä jopa vähän yli. Ja tää on häneltä kyllä. Häneltä kova siivu. Hänen ennätys on 63-28 ja nythän mentiin jo aika lähelle niitä lukemia. Laloka tuossa aika Collins. 63-03. Kärkeen ja lähelle omia ennätyslukemia. Ja hän kun kuunteli täällä meidän jutusteluja, että me myytiin Valeri Almanille USA ensimmäinen MM-kisamitali, niin hän meinasi, että kyllä se, minä olen se, joka haluaa sen ensimmäisenä ottaa, se olisi historiallinen teko. Joo, varmasti yli areena päällä tuossa. Ja korkeudessa Nabokov ylittää 2-2-6. 2-2-3 jäivät Miguel Ángel Sancho ja Checorian Duffield. Ja yritykset täyttivät yksi toisensa jälkeen. Lori Allman, katsotaan mikä on hänen vastauksensa. 60-74. Sinne 6-3 rapiat, kun limpun linkoaa, niin aletaan aina puhumaan jo sijoituksen parantamisesta. Ei taida ihan sinne asti mennä. Kiekohes, kun oikein noista pitkistä siivuista puhutaan, niin aika usein ne on tehty semmoiseen sopivaan sivuvastaiseen tuuleen. Ja kun ollaan tämmöisessä stadion olosuhteessa, niin aika harvoin siellä kovin kovaa poforia käy. Eli silloin tulokset aika usein jää maltillisemmiksi. Mutta USA-naiset ovat nyt näyttäneet tässä, että he haluavat haastaa ihan oikeasti eurooppalaiset. Ja eivät mieti sitä, että siellä on nimilistaa, jossa lukee muun muassa Perkovic, haluamme ottaa tästä USAlle piste potiin ja lähteä kääntämään tätä ottelua. Vähän takana ollaan, mutta ehkä noin 3 000 naiset sytytti nämä kiekkonaisetkin, että emme usko paperimaaotteluun, emme usko siihen, että olisimme P-luokan USAn urheilijoita, vaan me olemme huippu-urheilijoita, jotka hoidamme tämän matsin kotiin. Sä olisit hyvä puheenpitää tästä jenkkien koppi. Sä olet mutkin uskomaan. Mä haluan, että tämä ottelu pysyy jännittävänä huomiseen asti ja sitten ratkaistaan viestissä. Joka viesti on mielenkiintoinen, palataan siihen myöhemmin, kyllä, mutta päätösviesti on mielenkiintoinen yleisurheilun laji. Tässä tilanne, tämänkin käydään muuten viestit, ne on sitten ihan normaalit pikaviestit, mutta tässä kahdeksan lajin jälkeen 155-136, ja kun tiedetään, että yhdessä lajissa voi 17 pistettä jopa muuttaa suuntaan tai toiseen, niin erot ovat sinänsä vielä ihan inhimillisiä. Ilja Ivanjuk, 2-2-6, yksi pudotus alla. Yhteisyrityksiä, joita siis rimalajeissa on jokaisella kilpailijalla 8, on vielä reippaasti jäljellä. Ja tämä menee yli. Ja on hyvänäköistä hyppäämistä. Hän on siis tämän vuoden maailmantilaston kärki, viime vuoden bronssimitalisti tuolta Euroopan mestaruuskilpailusta Berliinistä. Ja tuossa se, mitä äskenkin kerroin, että se, että silloin kun kaikki ajoitukset on kohdallaan ja sen saa näyttämään tuon hypyn helpolta, niin silloin se yleensä lähtee korkealle. Lähtee kepeästi kuin heinä sirkalla. Mitäs tekee Wells? Sama korkeus menee yli. Oi. Tollain tuuletetaan, vaikka olisi sattunutkin. Ei sitä näytetä, vaikka vähän sattuisi, niin sitä ei vastustajalle näytetä. Pikkusen menee kasasta pitkäksi, kyllä. No ihan järjettömän pitkiä, niin kuin myös pituussuunnassa korkeushypyt, että niin, jos on tulee vauhti sieltä, joillekin tulee vähemmän rimaa kohti niin sanotusti, ja silloin jotkut on kyllä mennyt vaarallisesti. Niin kuin tuossa äsken nähtiin, että sit se on jo hurjaa hommaa, jos vetää kokonaan patista ohi. Pituus kääristämässä Hector Santos odottelee lupaa hypätä miesten pituudessa. Sen verran hyviä eurooppalaisia, että tästä voisi voitto Euroopan suuntaan ja tulla. Yhdysvaltain kärki kolmikko on nimittäin poissa.
kovia hyppääjiä hän Yhdysvalloista tulee ihan sen kovimmankin kärjen takaa. Valkoinen lippu nousee. Tämä hyppy tuskin piirretään tämän kilpailun pöytäkirjaan niiden parhaimpien joukkoon. 7-6-3 Hector Santos, mutta mukana myös muun muassa Miljatis Tentoglu ja Damarcus Simpson Yhdysvallat. Pituudessa on hyvinkin tasainen tilanne, jos ajatellaan siellä näiden hyppäjien ennätyksiä, niin kaikki ovat yli 8 metriä hypänneet ja se ei ole ihan helppo homma. Se parhaan tulos 8.32, huonoimman 8.02 siihen väliin. Tasainen kisa. Kaikki on vielä auki tässä vaiheessa kilpailu. Tässä tosiaan Damarcus Simpson Yhdysvallat. 8.15 ennätysmies on päässyt ihan hyvän näköiseen vireeseen. Vaikka kausi tosiaan amerikkalaisurheilijoilla tuppaa olemaan aika pitkä, kun käynnistävät oman jo niin aikaisin. Ja nyt tullaan reippaasti yli 8 metrin. Valkoinen lippu nousee. Tässä hätytellään jopa miehen ennätystä. Hitoshyppy on loppujen lopuksi aika yksinkertainen laji. Siinä on vauhti ja ponnistus on avain roolissa. Ja tämän miehen ennätys 100 metrillä on 10.12, niin siinä on hyvät lähtökohdat hypätä pitkälle. Ja näyttää tyytyväiseltä. Tuli aika hyvät lukemat. Katsotaan tuuli. 0,1 myötäistä ennätyskelpoa. Niin, ja ennätyshän sieltä tulee. 8.17. 8.17. Ja ne on ne maagiset lukemat, mikä on myös tuo tosin rajanteko-aika on mennyt umpeen, mutta se oli se MM-kisoihin vaadittava raja, joka on hurjan kova tulosraja. Robinson korkeudessa yli ja tuo tulosrajahan oli Simpsonilla tehtynä 8.15 taisi olla. Mutta tosiaan kun Yhdysvaltain mestaruuskisoissa oli 8. Niin siellä oli sen verran maamiehen edellä. Tässä hypätään Robinsonin kohdalla 2.26 yli. Ja Maxime Nedasekau 2.26 on häneltä pudonnut kerran. Kohta tässä pikkuhiljaa alkaa näilläkin hyppäjillä taktinen peli. Aletaan miettiä sitä 8 käytettävissä olevaa yritystä. Ja välijättöjäkin varmasti tulee jossain vaiheessa. Toinen yritys ja se tuo toivotun tuloksen. Näin eurooppalaisittain. Nedasekau riman yli. Siellä on muuten on kannustusta totta kai kotiyleisöllä. Tässä nähdään nuo tuolla vasemmassa, tai nyt keskellä tuo, mutta vasemmalla puolella tuota kapeaa palkkia näkyy nuo yhteisyritykset. 4 käytetty 8. Tobias Montler hyppäämään miesten pituuskilpailuun. On tilastojen valossa kova tekijä, mutta niin vain kohtasi voittajansa Christian Pullin Ruotsi-ottelussa ja Pullihan vei siinä kilpailussa voiton. Montler hypänyt kuitenkin tällä kaudella tuon kovan 8.22. Hiljattain maansa mestaruuskilpailussa Ruotsissa. Nuo käytiin siis Ruotsi-ottelun jälkeen maan mestaruuskisat. Voitti siellä tuloksella 8.01. Ja Montler jälleen yli 8 metrin. Mitä käy tänään? Eurooppa ja Yhdysvallat. Ei tulla yli 8. Se oli hieman ponnettu vähän siinä. Ponnistus jo melkein vuoti. Monterin tulos 8.22, ne on tasan ne samat lukemat kuin Tomi Evillä. Suomen ennätyslukemat ja on äärimmäisen hyvä lahjakas hyppäjä. Ja sen verran vielä tuo tulosrajaan kiinni, että 8.17, mikä oli MM-kisojen vaadittava tulosraja, niin Suomessa kautta historian on vaan yksi mies, eli Tomi Evillä, hypännyt pidemmälle. Suomessa on 12 miestä, jotka on 8 metriä hypännyt, mutta ei kukaan muu. Ei edes Steniuksen, edes mennyt Raikka Stenius, eikä kukaan muu. Heillä se on 8.16 lukemat, eli on se raakaa peliä. Nyt mietitään, kuinka kovassa kunnossa Christian Pulli on. Nytkin Espanjassa teki siihen 8 pintaan tasaista sarjaa. Christian Pulli ja Roni Ollikainen molemmat yli 8-metriset hypänneet, niin ei kuitenkaan kisapaikkaan oikeutta. Eli se, tässä kun pikkuhiljaa aletaan latautua sinne maailmanmestaruuskisoihin, niin se auttaa ymmärtämään, että kaikki urheilijat, jotka siellä on mukana, ovat kyllä todella kovia urheilijoita. Ne on kovat kekkerit ne. Ja tässä tämän kilpailun yksi suurista suosikeista. Miljatis Tentoglu, Kreikka. Matalalla Saksaa, mutta taitaa saksata sinne 8 metrin paikoille, kun valkoinen lippukin nousee, niin tästähän saadaan mitta.
se on hieno näköistä tuo nimenomaan hänen saksaustekniikka, jossa ikään kuin juostaa kasaan loppuun asti. Ja sitten Kimmo kääntää tästä ne valmentajan ohjeet. Silmät kiinni ja kovempaa seuraava. 6 senttiä jää vielä vahan mittaa. Ja 80. Nyt on muuten viiva vähän vinossa, tuo kuvanruutuun piirretty tekninen viiva 8 metrin paikkeelle. Se oli paljon pidempi kuin se tasan 8, mitä se näytti. Niin, että ovat selvästi kunnossa, kun kauden tähtihetki lähestyy. Nähdään hyvä tasosta pituskisaa. Hyvässä olosuhteessa siinä puhaltelee koko ajan tuommoinen pieni myötäinen tuuli ja siihen on hyvä mukava hypätä. Naisten 400 metriä. Esittelyssä Jody Williams, Iso-Britannia, 200 metrin EM2 vuodelta 2014, nyt siis 400 metrillä. Tässä yksi suurista lajilegendoista, Alison Felix, yhteensä 25 olympia- ja MM-mitalia. Ennätys on se kova 49-26, Felix 51-45 taittanut 400 metriä tällä kaudella. Mitaleita siis 200-400 metriä ja totta kai myös viesteistä. Iga Baumgart-Witan, Puola ja Eurooppa, EM5 on yksi näistä Puolan kovan pitkän piestijoukkueen tukipilareista. Cornio Kolo, maan mestaruuskisojen nelonen, 50-81 tällä kaudella. Ja tässä yksi suurista suosikeista, Justina Swietier-Setik, Puola, Euroopan mestari viime kesältä, on mennyt tänä vuonna kovaa, se on nähty aiemmissa kilpailuissa. Wadalin Jonathan Yhdysvallat on hänkin kova menijä maansa mestaruuskisojen 3. ennätyksellä 50-44. Polina Miller, venäläisurheilija, 9-vuotias juniorimestari tältä kesältä. Ja Athing Mo, joka oli jo mukana tonni vitosella juoksee, nyt korjan kasilla juoksee nyt 400 metriä tässä tosi lyhyen ajan sisään. Aika hurjaa touhua, että 17-vuotias laittaa urakoimaan tämmöiseen pikkukisaan. Ei ole ihan piirikunnallista kisasta kysymys ja heti kova tulikaste hänelle. Erittäin mielenkiintoinen kilpailu ja Alison Felix tuo yksi kaikkien aikojen suurimmista mukana. Hän oli äitiyslomalla, palasi USA mestaruuskilpailuihin, sijoittui siellä karsinnassa 6. Ei siis päässyt tällä kertaa ainakaan henkilökohtaiselle matkalle edustamaan USAta. Ja varmasti tällä juoksulla mitataan vähän sitäkin, että mikä se päivän nykykunto hänellä on, noinkohan hän pitkään viestiin lähtisi, haluaisi lähteä ja mahtuisi mukaan. Tämä kisa on erittäin tasainen kisa, tasainen rintama, kovia juoksijoita ja kukaan ei ole etukäteen ajatellut selkeästi ylitse muiden. Mo Miller, Jonathan Swietier-Setik, Kokkola, Baumgart, Felix Williams. Felix juoksee toisiksi ulomaita rataa, rata numero 8. Ja näyttää siltä, että siellä Yhdysvaltain Okolo ottaa todella kovan lähdön, ajaa siinä Puolan Baumgart-Witanin kiinni ja kyllä Puolan juoksee sen verran kova, että tässä on kyllä melkoinen aloitus radan 6 Okololle. Athing Moon jalkapaina on juossut ihan siis tunti sitten, onko sitäkään 800 metriä ja nyt 400 metrillä mukana Okolo. Hänen aloituksensa on ollut vahva, mutta mitä tekevät muut? Mitä tekee Swietier-Setik, mikä on Felixin kunto? Sekä Svieti että Alison Felix ovat aika lailla jääneet tästä johtoporukasta, kun ne tullaan loppusuoralle. Sitten sieltä alkaa Baumgart-Witanin ja sekä Felixin askeleen kantaa ihan voittonasti, se ei kanna. Jonathan tulee voittoon, mutta Felix juoksee tässä kakkoseksi. Swietier-Setik oli yllättävä kesy. 51.01 on voittoaika, joten Felixilläkin se painaa sinne aika lähelle tuota, mikä se oli tämän kauden paras 51.45. Nuori Jonathan kyllä osoittaa, että hän on pystynyt kuntonsa säilyttämään. Hän oli USA-mestaruuskilpailujen 3. Hän on mukana USA:n henkilökohtaisella matkalla ja nyt kyllä keikututtaa tämä voitto. Otti siinä hieno voitto, tulee lopun ehjästi vastaan 21-vuotias nuori juoksija. Ja Alison Felixin kunnosta nähtiin se, että hän otti alun hyvin tarkkailleen ja sitten tuo loppu 200, niin se tuli kyllä sieltä sujuvasti ja nousi siihen kakkospaikalle, ei lähtenyt tutun terävästi liikkeelle, vaan rauhallisesti tarkkailemaan, mutta tuo nopeuskestävyys, kun se on kerran hankittu, niin ei se tunnu katoavan mihinkään.
paikallinen valko-venäläinen tulospalvelu tässä vähän yski, joten toivottavasti sitten saadaan nämä ajat ruutuun. Jonathas voittaa ajalla 51.01. Tuossa juoksussa Henki Okolo lähti hurjaa vauhtiin. Hän on tänä vuonna juossut 50.21, mutta tukehtui sitten tuohon kovaan omaan aloitukseensa ja jäi sinne muille sijoille. Eusebio Caceres, miesten pituus paikalla ja jälleen tullaan sinne lähelle 8 metriä. Ja kun tuo viiva on ollut vähän yllättävissä paikoissa näin aiemmin, niin voi olla, että tässä yli 8 metriä meni. Tuossa katsotaan Caceresin kokeneen kovaa hyppäjä hyppyä, niin nähdään kuinka tuo vasen jalka jää huomattavasti oikeata jalkaa taaemmaksi ja siihen menee hyvinkin 15 senttiä tuohon toisen jalan onoon alas vientiin. 7.96. Eväät on haastaa ihan näitä kärkihyppäjiä. Sitten saadaan kaivettua täältä toisaalta nuo ajatellen. Alison Felix juoksee, kun juokseekin kauden parhaansa. 51.36 kakkonen. Ika Baumgart Vitanne kilpailun kolmas. Yhdysvalloille siis kaksoisvoitto ja pistevoitto myös tästä lajista. Se on selvää. Se Svetier Setik jää kilpailussa kuudenneksi. Ja kun ajatellaan, että ketä Felix tuossa, nyt kun nämä tulokset tähän saadaan, niin ketähän tuossa voittaa? Voittaa kovia Puolan viestijoukkueen juoksijoita. Ja kyllä tässä nyt pikkusen on sellaiset merkit ilmassa, että noinkohan me tämä 25-kertainen arvokisamitalisti saadaan myös Dohassa kehiin ja sinne viestijoukkueen jäseneksi. Nimittäin vaikka ajat eivät tämän hurjempia ole, niin se tuo stadionilla vallitseva tuuli näissä kierroksen matkoissa, sillä on suuri merkitys myös loppuaikoihin. Ja kun sieltä niin Paukartin Vitan ja Sviti Ersetitsin ja Okolon noin selvästi voittaa, niin se tarkoittaa, että Alison Felixillä on hyvinkin käyttöä USA-viestijoukkuessa ja silloin se olisi hakusessa se uran 26. arvokisamitali olympia- tai MM-tasolla. Korkeudessa hypätään 229 ja Robinson menee sen yli ensimmäisenä miehenä. Robinson hakee tuon ponnistuksen tuolta vähän, jos vertailette näiden hyppäjien tyyliin. Hakee niin sanotusti vähän syvemmästä, ponnistaa vähän enemmän reidellä. On niin sanottu pikkusen enemmän voimahyppää ja tulee tuo juoksuvauhdin vähän rauhallisemmin. Puhutaan nopeista flopista ja puhutaan sitten vähän hitaasta flopista ja tässä tullaan pikkusen rauhallisemmin ja haetaan se ponnistus tuolta alempaa, mutta on lupa nousta yhtä korkealle kuin ne kepeimmätkin heinäsirkat ja sitä hän tekee. Kuka sä oot, taidettiin kysyä siinä ovella, että tultiin sisään. Sandra Perkovic, 62-69. Kiekko tänään ei kantanut. Perkovic haluaa paljon enemmän. Ja haluaa, että se vauhti kiihtyisi ja tulokset paranisivat kohti Dohaa. Muutama viikko tässä vielä aikaa ja tätä kilpailua ottaa siinä vähän osumaa tuohon sivuverkkoon. Se totta kai vähän siihen lentoon vaikuttaa, mutta tässä on kilpailun uusi johto, Heikto. Perkovitsilta vaikka vähän siinä reunaan ottikin. Ja katsoa, nyt tulee semmoinen myhäily jo Sandralta, että no joo, osu tuohon vähän pihtipieleen tuonne verkon reunaan ja silti lensi noin pitkälle, niin ehkä tämä homma tästä lähtee sujumaan. 2,5 viikkoa on aikaa viilata itsensä semmoiseen kuntoon, että kovat kuupalaiset kaatuisi ja pitkä kultaputki sitten saisi jatkoa. Perkovic heittää 63-96. Heitetään siis viidettä kierrosta ja viimeiselle kierrokselle pääsee enää
mukaan sitten 4 parasta. Aika lähelle Perkovicin lukemia tullaan. Ja nyt on muuten hänellä omat ennätyslukemat lähellä, eli hän on kyllä ajoittanut kuntonsa hyvin. Tämä on mielenkiintoista, että USA-laisille, just niin kuin tässä on puheltu, niin voi olla vaikeaa se, kun arvokisa on noin kaukana, kun siellä on jo keväällä aloitettu hommat, mutta kiekkonaiset ainakin osoittavat, että ovat varteenotettavassa kunnossa, kun lähdetään sitten taistelemaan Dohan MM-kisojen loppukilpailupaikoista. Lologa Tosaka Collins heittää 63-71. Se on tuon ikäisellä heittää, se on kyllä tosi kova tulos. Ja omat ennätyslukemat. Tentoglu. Miesten pituuskilpailua. Ja nyt Saksaa sen verran pitkälle, että tästä taidetaan piirtää uudet johtolukemat. Valkoinen lippu nousee. Ja Tentoglu, kun katsotaan näitä tuulia, jotka ovat vähän tyyntyneitä ja pituudessa plussaa 0,7. Hypätään ennen kolmatta kierrosta. Ja nyt hänen hyppynsä hän saa tuon vasemman jalan vähän paremmin mukaan. Vieläkin se pikkusen sinne taakse tuolla saksaustekniikalla jää, mutta on jo parempi. Ja 8-17 menee sinne tasalukemiin kärkipaikan kanssa. Simpson Tentoglu ovat kärjessä, mutta toki kun Simpsonilla on 8-13 alla ja Tentoglulla 8-10, niin Simpsonilla tuo johtopaikka on, vaikka tasatuloksesta on kyse. Steffi McCarter jää sinne 8 metrin tuntumaan hänkin. Ei vielä tulosta alla, mutta nyt sitten taidetaan tulos saada. Koko ajan semmoista pientä myötäistä kaikissa hypyissä takana, eli ja se on tämmöinen tasainen myötäinen, ja se on se, mitä pituushyppäjät toivoo. Tässä nyt ei ole mitään 2 metrin myötätulta, vaan ihan 0 jotain aina, mutta silloin saa tuota askelmerkkiäkin hyvin kohdalleen, ja niin kuin nähdään, niin pelko pois, ei se ollut lähelläkään yliastuttua. 7-8-7 McCarterille, ja kilpailussa 4. ja 4 parasta tosiaan on. On se sakki, joka viimeiselle kierrokselle pääsee. Vähän enemmän pääsee mukaan kierrokselle numerot 4 ja 5, mutta aina yksi pois putoaa. Ja McCarter, äskeinen hyppäjä, oli USA mestaruuskilpailun 6, eli häntä emme Dohassa valitettavasti näe. Miehet 400 metriä. Yhdysvaltain heiniä tämä ennakkoon pitäisi olla, mutta mitä sanoo Tyrell Richard? On tällä kaudella juossut 4-4-81, kun saa mestaruuskisoissa vasta 8, no vasta ja vasta, mutta kovempia oli edessä. Luka Janacic edustaa Eurooppaa, on slovenialainen EM5 viime kesältä Berliinistä. Nathan Strother Yhdysvallat voi voittaa vaikka tämän kilpailun maansa mestaruuskilpailujen 3. ennätyksellä 44-29. Rabah Youssef Iso-Britannia. Maan mestaruuskisojen 3. Tällä kaudella päälle 4-5. Paras aika. Will London, Yhdysvallat, kuuluu tähän ehdottomaan kärkikastiin. 22-vuotias, 44-63. Lähelle pari vuoden takaista ennätystä. Ovasta 22-vuotias. Ja tässä Euroopan nopein mies 400 metrillä tällä kaudella. Davide Re, Italia. 44-77. Michael Cherry, Yhdysvallat, 44-69, on painellut hänkin kovaa. Yhdysvaltain mestaruuskisojen 6, 24-vuotias juoksija ja Karol Zalewski, Puolan kilpailija. Ja juuri mitaleiden ulkopuolelle viime kesänä Berliinissä. Italian Re, tuo Italian ennätyslukemat ja ensimmäinen kautta aika italialainen, joka on 45 sekunnin rajan puhkassut ja meni saman tien yli parikymmenystä alle. Kova tekijä pääsee haastamaan tähän kovia USA-laisia. Erittäin mielenkiintoista nähdä Stratterin juoksu, joka oli USA-mestaruuskilpailussa 3. ja olisi edustamassa USAta myös Dohassa. Mutta Brysselissä viime viikolla hän viipyi yli 47 sekuntia, eli sen juoksun perusteella kunto on ihan kateessa. Nyt nähdään, että oliko se
vaan sen päivän lapsus? Vai onko todella noin, että täysin kesken kuntoisena joutuu lähtemään maailmanmestaruuskisoihin? Sen vastauksen siihen me näemme aivan hetken kuluttua. Kovatasoinen 400, paljon kovia juoksijoita. Jussifista monesti on sanonut sitä, että sama mies, joka oli Lapinlahden GP-kisoissa muutama vuosi sitten. Nyt aika paljon isommissa ympyröissä. No ei siltä, muutama rata enemmän piirretty tänne Minskin stadionille. Zalewski, Jerry, Ray, London, Yusuf, Strother, Janetic, Richard. Siinä kilpailijat ja tässä radan 7 Strotherin aloitus. Ren alku on verrattuna muihin jonkin verran säästelevämpää ja siellä etenkin Yhdysvaltain Michael Cherry aloittaa kyllä todella kovaa. Mitä tekee Strother? Yusuf siinä hänen vierellään aika tasatahtia tullaan. Cherry tulee kyllä todella kovaa ja kyllä nyt tulee melkoisessa johdossa. Alku oli hänellä kova, eikä näytä, että se seinä tulisi millään vastaan eräytä. Ei niin millään. Will London tulee kilpailussa kakkosena, David Ree tulee kilpailussa kolmantena. 45-14. Kova loppuaika Michael Cherrylle ja kilpailun voitto. Näytti siltä, että nyt oli vähän ylikova alku verrattuna muihin. Kovia oli tässä rinnalla mukana, mutta mitä vielä? Voitto on hyvällä marginaalilla. 45-13 voittoajalla varmistettu Yhdysvallalle kaksoisvoitto. Ja kun mietitään, ketä juoksijoita oli mukana, alle 45 juoksijoita, niin kuin italialainen Reekin, niin tämä oli hyvä voitto ja kova näyttö kunnostaa, mutta kyllä vähän niin siinä kävi, niin kuin pelkäsinkin, että katsokaa tuolta radan 6 Strotteria. Hän on siis Yhdysvaltain henkilökohtaiselle matkalle osallistuva juoksija, USA-mestaruuskilpailuiden 3. Jää tässä kisassa viimeiseksi. Luovuttaa. Luovuttaakin vielä. On mielenkiintoista nähdä, mitä USA-joukkue tekee, että kun heillä on tuo kerraspoikkisysteemi, että 3 parasta juoksee ja sillä siisti, niin tehdäänkö tässä nyt joku poikkaus, koska kun puhutaan maailmanmestaruuskilpailusta pari viikon päästä, niin tuolla näytöllä ei tee niissä kisoissa kyllä yhtään mitään. Se on yksi alkuerä ja laulu kuoroon. Ja kato nyt tuota, kun puhutaan kuitenkin joukkuekilpailusta, missä pisteitä jaetaan ja kaikki pitäisi antaa, oli se sija mikä vaan, niin mitä tekee Sutter? Luovuttaa. Niin, mutta siinä on se, että meni 3 sekkaa hitaampaa kuin muuten, niin niksahti päässä, että nyt on joku pahasti sekaisin. Ja mielenkiintoista on nähdä, että onko hän tosiaan USA-joukkuessa mukana. Epäilenpä, jos katsotaan hänen aikaa sieltä pohjilta, niin taas yli 47 sekunnin juoksu, eli ei se Brysselin epäonnistuminen ollut ainoa, mutta sen sijaan nämä muut jenkit on kyllä iskussa ja Ree pääsi sinne väliin. Meni niin kuin 400 metrin kisat tällaisessa maaottelussa oletettavasti meneekin. Menee USA:n piikkiin, USA on 400 metrin juoksussa ehdottomasti maailman johtava maa. Kilpailun viimeinen heitto. Perkovic vielä kerran. Sieltä oli ehkä jonkinlaista iloa nähtävissä aiemmilla kierroksilla. Ja nyt, tässäkö se käänne tapahtuu? Perkovic painaa kiekon sinne lukemiin, mistä nämä tuuletukset irtoavat. Doha lähestyy. Ja nyt ollaan junassa kyydissä. Nyt ollaan kyydissä ja kuupalaiset katsoo, että tuo Euroopan joukkueen jäsen pitää ottaa kyllä tosissaan. Nyt lähtee kiekko oikeaan kulmaan. On lähtenyt vähän matalina siivuina. On osunut sinne verkkoon pihtipieleen, niin kuin Pertti Tapola sanoisi. Ja todella hieno siivu. Ja ei ole mitkään supertuulet tuolla kuitenkaan, vaikka ihan hyvä olosuhde kuitenkin. Ja 67,5 tähän. 67-65 Perkovicille. Ja elekieli kertoo siitä, että nyt asiat ovat ihan mallillaan. Metrejähän vielä Perkovicilla riittää, rakkeita vielä paljon pidempäänkin, mutta nyt sitten Euroopalle lajivoitto. Tässä tilanne 207-195. Nämä on reilu 10 pistettä, 12 pistettä eroa, joten tasaisena pysyy. Se on kyllä ilahduttavaa tästä sanoa sikäli tämän ottelun kannalta, että nämä etukäteispovailut niin näytti paljon kovempaa. Niin karkumatkaa Euroopalle. Ja nyt mennään näin tasaisissa merkeissä, niin saadaan hyvä kakkospäivä, jännittävä asetelma. Miesten pituuteen Josebio Caceres. Oho! Oliko punainen? Taisi olla punainen. Oliko? Minusta näytti, että no tutkitaan. Me ei
täältä asti sanota, oliko, vaan annetaan tuomareiden hoitaa homma. Oli kyllä pitkä potku. Oli. Valkoiseksi näyttää. Kato, kato. Tämä mitataan. Nyt on kärkihyppy. Tultiin pitkälle. Eusebio Cáceres hyppää miesten pituuskilpailussa kyllä pitkän hypyn. Hän on tällä kaudella hypännyt 8.19, aivan niille haminoille varmaan tässä tullaan. Ja hyppy nousee todella hyvin ja niin kuin tässä nähdään, niin eihän se mikään yliastuttu ole siellä päinkään. Ja nousee normaalia paremmin, mitä se hänellä yleensä nouseekaan. Ja tuo loppukin tulee hyvin ja lukemat ovat... Kato, 8.17! Kolmas 8.17 hyppy! Kolmella kärjellä täysin sama tulos. Ja joku vielä sanoi, että se oli huonosti asetettu se MM-kisaraja, joka on 8.17. Nyt ollaan sillä rajalla kyllä. Ja kun tästä sitten mennään taaksepäin, eli seuraavaksi paras hyppy ratkaisee, niin Damarco Simpson johtaa, Miljati Stentoglu toisena ja Eusebio Cáceres kolmantena. Tämä muuten tekee mielenkiintoista tämän, että tässä hypätään nyt sitten sarjaa suorastaan näiden kolmen parhaan osalta myös. 2-2-9, Nedasekao. Rima on nostettu sinne. Sancho Dafil siis jääneet junasta pois. Ja yli menee. Kun päästään tuonne lähelle 2-30, niin ne liikutaan kyllä tämän kauden osalta sellaisilla luvuilla, jotka ovat hyvin lähellä sitä parasta, mitä kukaan on tällä kaudella esittänyt. Hän kyllä saa ton hyppäämisen näyttämään helpolta ja silloin se tarkoittaa, että siellä todellakin on kaikki ajatukset ja tekniikka kohdallaan ja nousut on hienot. Jaron Robinsonin seuraksi siis 2-9 ylittäjä. Tilanne näkyy tuolla ruudussa. Ei ole siis erikseen, ja muistutan, jos tulette seuraamaan tätä kesken kaiken, niin ei ole erikseen miesten ja naisten kilpailua tässä Yhdysvallat-Eurooppa-ottelussa. Pisteet jaetaan silleen, että voittaja saa 9, 2, 7 ja sitten siitä aina pisteen vähemmän. Uskallatko epäillä tämän miehen paitaa, että onko siinä kaikki? Tulee sen verran päättäväisesti tuohon, niin minä ainakaan toimit siinä ja sanoisin, että peremmälle vaan, ole hyvä. Mahtuuko noi tuosta hälytinportissa sisään? Vai pitääkö kääntyä poikittaa? Nämä on aika vahvoja jässikköjä nämä. Tässä on mielenkiintoinen Luxemburgin tuori tuttavuus, joka kohta kuulapaikalla esiintyy. Joo, Luxemburgista ei ihan noin niin kuin liikaa noita yleisurheilijoita ole kansainvälisillä areenoille tullut, mutta miesten kuulassa kyllä nähdään. Ja nimenomaan kysymyksessä Bob Pertemes, joka on tänä vuonna pukenut niinkin pitkälle kuin 22-22, ne on jo aika miehekkäät lukemat. Kuulla on hyvä harrastaa kilpailla siinä Luxemburgissa, pysyy aina maan rajojen sisäpuolella. Keijas vaan laittautuu ottaa passin mukaan, se tulee pitkään. Anteeksi vaan luxemburilaisille, satutte kuuntelemaan, se on hieno maa varmasti. Dimitri Nabokov, miesten korkeudessa 2-2-9 haetaan seuraa. Saada. Ei vielä tällä. Ja oliko viimeinen hyppy jo hänelle? Kyllä, oli 8. Sä pidät hyvin tuota kaksinkertaista kirjanpitoa ylhäällä. 2-3-1 oli rima siis nostettu. Mielenkiintoinen haaste. Katsoa, meneekö yli ja monta hyppyä mennyt ja niin edelleen. Pakko tunnustaa, että mun korvien väli kyllä ihan en lupaa, että pysyn koko ajan hereillä, että käytän vaan tietokonetta apuna. Joo, tämä pitäisi olla, että jos seurattaisiin ainoastaan korkeuskilpailua, niin sitten varmaan kaikki nämä tahtiset vivahteet tulisivat, mutta kun täällä tavallaan kerran silloin tällöin käydään, niin tässä tämmöinen, ehkä se taktinen peli ei nyt tule niin selvästi. Mutta 8 yritystä siis rimalajeissa käytettävissä urheilijalla, se rajoittaa toki. Angelica Bengtsonilla naisten seipäässä loppuivat yksinkertaisesti yritykset kesken.
kolmea perättäistä pudotusta hänellä ei ollut. Mutta hymy häneltä ei hyytynyt, koska se kyllä kielii, kun ollaan tässä syyskuun puolella jo ja kauden pääkisä lähestyy ja hyppy on noin hyvin huomissaan, niin vaikka nyt täällä loppukin ne yritykset, niin kohta hypätään taas. Ja hänellä on sana sanottavana Dohan selvyshyppy kisassa, mutta se on kyllä kovatasoinen kilpailu ja kaiken pitää mennä nappiin, jos haluaa siellä oikein todella kovista sijoista hypätä. Nyt ollaan oikein oivissa korkeuksissa. 2-3-1, Maksimi Nedase kauja yli menee. Pohkeet sitä vähän rimaa kutittelevat, mutta kannattimilla pysyy. Kyllä on, nuori mies on hyvässä kunnossa ja Otosakkikin on kunnossa kyllä kerta kaikkiaan, mutta siis todellakin tuori nuori Euroopan mestari meinaa, että nuorten Euroopan mestaruus ei riitä hänelle. Hän haluaa vähän kirkkaimpia mitaleita ja tekee tällä kyllä hienoa jälkeä. Kotiyleisö tykkää. Kauden parasta kotiyleisön edessä, kun MM-kisat ovat edessä muutaman viikon kuluttua. Hyvään kohtaan syntyy tulos Ilja Ivanju. Tällä kaudella siis peräti 2-3-3. Yrityksiä hänellä on ihan hyvin jäljellä. 3 kappaletta. Yksi pudotus 2-3-1 alla. Siinä käydään mielessä läpi, mitä pitää tehdä. Kohta se konkretisoituu. Hän tulee huomattavasti kovemmalla vauhdilla. Ponnistuskin lähtee tuolta kauempaa ja nyt näytti ikään kuin olisi vähän mennyt hyppy läpi, eli ei lähtenyt niin hyvin nousemaan. Ei ollut ajoitus niin hyvin kohdallaan kuin noissa edellisissä. Oikealla ajoituksella on todella suurempi merkitys kuin voimatekijöillä tässä korkeushypyssä. Sen minä olen korkeushyppy mestarilta, professorilta Juha Isolehdolta oppinut. Jos haluatte korkeushypystä jotakin tietää, niin soittakaa Juha Isolehdolle, niin saatte tarpeellisen määrän tietoa. Enempää ei taida tästä maasta löytyä. Hänellä on YouTubessakin oma kanava ja siellä videoita, että jos tuo lajitulustua tarkemmin, muistelisin. Tässä tilannetta 11 lajin jälkeen ja myös tulevaa ohjelmaa naisten keihästä, miesten kuulaa, miesten esteet ja pikaviestit luvassa vielä tänä iltana. Ja tosiaan huomenna viestiin päättyy ja se on nyt ihan uudenlainen viesti, se viimeinen viesti. Miten se nyt Kimmo oikein meni? Mä nimesin sen päässäni sekoitusviestiksi. Siinä on sekaisin siis matkoja, sekaisin kumpaakin sukupuolta. Ja sitten siinä vielä sekoittaa, että ei välttämättä naiset ja miehet juokse niin kuin tavallaan omaa osuuttaan, vaan sekaisin toisia vastaan. Katsotaan ensin, onko Ivanjukilla hyppy sekaisin vai kuosissa ja kerro sitten tarkemmin. On kuosissa 2-3-1. Ja on syytä juhlia. No niin, nyt se ajoitus napsahti kohilleen ja silloin se lähtee iloisesti taivaan teille. Ja Euroopan paidat, yhteiset paidat siellä näillä herroilla on. Ja kovia lukemia, kun otetaan tämän vuoden korkeuden yleinen taso huomioon, niin tässä hypätään kyllä todella kovaa korkeuskisaa. Siellä on Jerome Robinson mukana matkassa, mutta pöytäkirja näyttää Nedasekaula ja Ivanjukilla paremmalta. Eurooppaan näillä sijoituksilla menossa pisteet miesten korkeudesta. Kerro nyt se viesti, miten se meni. Niin, se viesti, joo. Eli ensin juostaan 200 metriä kahteen kertaan, mutta siinä saa päättää miehet ja naiset. Yksi pitää olla kumpaakin, että kumpi aloittaa ja kumpi lopettaa. Siinä voi tulla, että jollain aloittaa mies, jollain nainen ja sitten tietenkin toisinpäin, kun tullaan toisilla osuudella. Sitten juostaan 400 metriä, se on naisten heiniä, sitten juostaan 800 metriä, se on miesten heiniä. Tämä on siis tämän ottelun päättävä kisa ja mikä se olisi sen herkullisempaa, kun se ratkeisi siinä vastaan, niin se olisi kyllä mielenkiintoinen spektaakkeli. Mutta mitä ajattelet tuosta viestistä, miltä se sinusta kuulostaa, että onko toi nyt ihan hölmöilyvä vai onko mielenkiintoinen raikastus? No, Kimmo raapii partaansa. Siis joitain tämmöisiä, se sekoitusjuttu siinä mua, siis tämä ruotsalaisviestihän on sinänsä tuttu ja sitä on juostu, ehkä siinä vähän samaa haetaan, mutta kun näitä viestejä on kattonut, missä näitä osuuksia on sekoitettu, eli siellä juoksee sekaisin miehiä ja naisia, siinä tulee ehkä vähän semmoista niin kuin, omalla tavalla ehkä jopa semmoista teenäistä tilanteen vaihtelua.
Mun mielestä siinä ei olla ihan siinä, missä pitää, mutta toisaalta se voi olla viihdyttävää. Annetaan mahdollisuus. Katsotaan, ollaanko hänen hyppysen kohdalla siinä, missä pitää. Nelasekau, 2-3-3. Johoi! 2-3-3. Ja nyt ollaan kyllä, nyt ollaan sellaisissa korkeuksissa, että ollaan maailman kärkituloksen haminoilla. Se on sama kuin tämän vuoden maailman kärkitulos, minkä Nerasekau tuosta täräyttää kotiyleisön edessä yli ja antaa kyllä myrskyvarautuksen tuonne Dohaan. Se on niin hienon näköistä tuo hänen hyppäämisensä kerta kaikkiaan. Henkilökohtainen ennätys tähän paikkaan Minskin stadionilla valko-venäläisyleisön edessä. Mies ottaa rauhallisesti, mies jättää ajatukset siihen, että tässä on tulossa vielä muitakin kisoja. Ja katsotaan nyt ensin, mitä Jenkki tekee. No viimeinen yritys, yritykset loppuvat häneltä tämän jälkeen. 2-3-3 samoin tien, 2-2-9. Sieltä saakka on edellinen ylitys. Ei tule mitään, Robinson jää kilpailussa myös Ivanjukin taakse. Nerasekau olla kaikki yritykset muuten käytetty. 2-3-3 meni yli, mutta jos hän voittaa tämän kilpailun, saa kuitenkin vielä jatkaa kisaa. Ivanjuk mukana. Eli Ivanjukin käsissä on sitten Nerasekau jatko, ja kyllä mä luulen, että Nerasekau haluaisi vielä korkeammalta yrittää, kun on tämä kotiyleisön tuki tässä. Reilu pari viikkoa maailmanmestaruuskisoihin, niin erinomaisen hienossa tunnelmissa. Siis nuori, todellakin nuorten Euroopan mestari tältä vuodelta. Hyppää nyt ihan oikeita aikuisten korkeuksia. Ivanjuk, mitähän tämä muuten nyt menee, kun siinä on Nerasekaula yritykset käytetty. Jos 2.35 on tämä korkeus, niin siinä joutuisi Ivanjuk hyppäämään nyt niin kauan, kunnes yritykset loppuvat. No niin, se varmaan menee ja sehän on ajan tulossa siellä vastaan. Hänkin siis tänä vuonna 2.33 ylittänyt, ettei ole ollenkaan mahdoton juttu, etteikö hän voisi tästäkin yli rojauttaa, tai ei hän rojauta, hän menee kepenä heinäsirkkana, lennähtää, singahtaa. Ja vaikka tämä on ensimmäinen yritys 2-3-5, niin tämä on kaiken kaikkiaan 8. suoritus. Eli jos tämä ei mene yli, niin se on sitten siinä. Lisää yrityksiä ei tästä korkeudesta tule, koska yhteisyritykset ovat täynnä. Eikä mene, ei ole huono yritys. Ei mene 2-3-1 Ivanjukinen tulokseksi ja Nerasekau ottaa tästä lajivoiton. Ei hassumpi yritys lainkaan. Kyllä tämä mies on kunnossa mies ja kunnossa myös ja teki hyvän kilpailun ja tällä säännöllä vaan homma on nyt paketissa ja voittaja on ratkennut. Ja voittaja saa. Maksiminen Nerasekau jatkaa kilpailua, nyt ei enää noita yhteisyrityksiä laskeskella ja katsota. Nerasekau, Ivanjuk, Robinson, Dmitri Nabokov kilpailu neljäs, eli eurooppalaisilla sieltä 1, 2, 4 ja 7. Ja tämä nuori mies tässä siis vasta 21-vuotias ja on kyllä jo korkeushyppykentiltä hyvinkin tuttu, niin kuin tuossa aikaisemminkin sanoin, niin on voittanut nuorten Euroopan mestaruuden vuonna 2017, voitti tänä vuonna alle 23-vuotiaiden Euroopan mestaruuden ja on aikuistenkin kisoissa ollut jo hyvällä tasolla, oli viime vuonna Berliinissä Euroopan mestaruuskisojen kakkonen ja sitten 2018 hallikisoissa maailman tasolla jo kutonen, eli ei vierasta näitä aikuisten hyppypaikkoja suinkaan ja se on tänään nähty ja nyt todellakin tämän säännön mukaan hän saa käyttää tähän kaikki kolme yritystä, vaikka hyppyjä on jo täysimäärä täynnä. Kokonaistilanne näyttää sinänsä Euroopan kannalta hyvältä, että miesten pituudessa eurooppalaiset ovat onnistuneet kohtuullisesti ja nyt sitten miesten korkeudessa pistepotti on tulossa Eurooppaan. Ja näissä paperimaaotteluissa ennusteissaan viestejä ei ole otettu mukaan. Ne ovat niin hankalat ennustaa, kun viestit tosiaan juostaan kahdella eri joukkueella vieläpä. Miten ne sekoitetaan, ne viestijoukkueet nimetään vasta hyvin myöhään. Niitä ei ole tiedossa ennen kuin niin varmaan nyt rupeaa olemaan pikkuhiljaa sitten selville, jos ne kaivaa, että ketkä siellä juoksevat. Mene yli! Mene yli! Mikä on tämän miehen vire?
Se on käsittämätön. Maxim Nedasekau 2-3-5. Rima jää heilumaan. Rima jää kannattimille. Uusi maailman kärkitulos. Enää hän ei siitä Ilja Ivanjukin kanssa, joka häntä patjalle saapuu onnittelemaan. Ja se on hänen nimissään yksinään. 2-3-5. On kyllä mies ihan hirvittävässä iskussa. Nyt jos pitää miettiä, että kuka on suosikki korkeushyppykisaan, kun maailmanmestaruuskilpailut pari viikon päästä käynnistyvät. Se mies on tässä. Se on Valko-Venäjän Nedasekau. 21-vuotias nuori mies, joka täräyttää maailman kärkituloksen. Tänä vuonna 2.33 parhaimmillaan ovat muut hypänneet. Ja tässä kotiyleisön edessä melkomoinen kenraaliharjoituks 2.35. Nyt enää jännätään, että jatkaako vielä vai toteeko, että nyt on hyppy kuosissaan, nyt on ajoitukset kohdallaan ja lähdetäänkö virittäytymään kohti Dohaa ja poimimaan sieltä jo aikuistenkin sarja kultamitali pois. Pisteet tuodaan Euroopalle, mutta se itseluottamus, minkä Nedasekau tästä saa, maailman kärkitulos tällä kaudella Nedasekaulle, millä suorituksella 2.35 liikutaan suhteessa tämän kauden tulostason aivan omissa korkeuksissaan ja vieläpä kotiyleisön edessä, minskiläisen yleisön edessä. Nyt pohtii selvästi siitä, että oliko tämä tässä vai hyppäänkö vielä. Kelaa sitä. Yllyttääkö sinne kaverit vielä? Että taisi päättää, että tulkaa haastamaan mut uudestaan parin viikon päästä. Että kiitos teille hyvästä kilpailusta. En tiedä, voi olla. Ei muuta kuin uuttamaton koukkuun vaan. 2.37. Onhan se nyt katsottava, kun vire on toi, että mihin se riittää. Kyllä se näin. Mä oon ihan samaa mieltä, Kimmo. Täsmälleen samaa mieltä. Ja harvoin sä urheilijana pääset semmoiseen tilanteeseen, että ensinnäkin järjestetään sun kotimaahan näin hieno tapahtuma. Ainutlaatuinen USA-Eurooppa-ottelu. Sä oot kotikentällä ja kaikki katsoo vaan sinua, niin kyllähän siitä pitää ottaa kaikki irti ja tehdä siitä kenraaliharjoituksesta vielä aavistuksen parempi. Niin, siinä kiikkusta on se mietti, että olisikohan siellä Minskissä, olisiko se mennyt vielä vähän? En tiedä miettiinkö, mutta ois miettinyt, mutta nyt sanonpa, että yrittää vielä. Kyllä tosta pitää ottaa kaikki irti. Zach Sedon mieset 3000 metriä estejuoksu. Esteet kannetaan siis ensi kertaa nyt areenalle. Huomennahan, kun naisten kisassa esteet kannetaan, niin silloin on suomalainen mukana Camilla Rickardsson, samoin kuin huomenna Anni-Mari Korte pika-aidoissa. Stanley Kebeney, Yhdysvallat, entinen kenialainen, yhdysvaltainen mestaruuskisojen kakkonen, Ibrahim Esaiduni, Espanjan edustaja, Euroopan väreissä maan mestaruuskisojen 3.8.14 rapeat menee. Mason Furlick, Yhdysvallat. Yhdysvaltain mestaruuskisojen viitonen 8,5 minuutin media täältä kaudelta. Hillary Bohr esitellään tässä. Olympia 7 Riosta on varmasti yksi suurista suosikeista tässä kilpailussa. Bernard Kidder, Yhdysvallat, mestaruuskisojen nelonen. Ja tässä Espanjan Daniel Arque. Missä on muuten Fernando Carru? Onko vain nähnyt häntä vai? Siellä on vain 3 eurooppalaista. Taas. Voi voi. Iso suosikki Fernando Carru. Näyttää siltä, että hän puuttuu tästä. 8.05 maan ennätysmies Espanjan Fernando Carru. Madridin vankkuri. Ei ole mukana kisassa. Tässä annetaan nyt tasoitusta ihan ilmaiseksi. Se on kyllä yllätys. Olisi voinut Carru soittaa vaikka Raitasen Topille, että hei, mä en meinaakaan juosta, että tässä olisi hyvä viimeistelykilpailu. En tiedä, olisiko ollut suunnitelmissa, jos olisi kutsu tullut, niin mitä Ukomaaho, Janne ja Raitasen Topi olisi tuumannut, olisiko tähän mahdollisuuteen tarttunut. Mutta joka tapauksessa tässä on niitä juoksijoita, kyllä sitellekin tulee oikein hyvä kutina, kun katsoo tätä porukkaa. Tämä on sitä porukkaa, ketä vastaan sitten Topi Raitanen pääsee Dohan maailmanmestaruuskilpailussa meidän kaikkien katseiden alla, niin tekemään parhaansa 3000 metriä estejuoksussa. Nähdään vähän asetelmia. Samoja miehiä on siellä viivalla. Samoja miehiä viivalla. Euroopan tilanteen
kannalta se on huono, että yksi on poissa, ja vielä kun se sattuu olemaan se kaikkein paras juoksija, oikeastaan ylivoimaisesti paras juoksija, niin tässä on syytä pistää kulmia kurttuun. Kara Winger, Yhdysvallat, heitetään naisten keihästä. Yhdysvaltain parhaat ovat tässä mukana, joskin taso Euroopassa on sen verran kovaa, että kovin saavat yhdysvaltalaiset heittää, jos haluavat sinne eurooppalaisten eteen itsensä nakata. Tässä tulee noin 60-metrinen heitto kuitenkin. Tulee Kara Wingerita, joka on tänä vuonna melkein 65 heittänyt, eli ei ole yllätys ollut varmasti, että kutosella tulos alkaisi, menee tällä kärkiä. Tatjana Haladovic. Hänet tiedämme lähelle ennätystä tällä kaudella, 67-22, Euroopan mestari Amsterdamista 2016. Pikkusen on ollut hänellä viimeiset kisat vähän laskusuuntaisia, ja nyt nähdään, että miten tänään keppi lähtee taivaalle. Koti yleisön edessä, Haladovic heittää sinne reippaaseen 60 metriin. Edennen kisa hänellä oli Zürichissä vai 60-99, ja nyt alkaa olla pikkusen paremmin kohdallaan, mutta ilme kertoo, että ei se sinne kyllä ihan oikeaan asentoon lähtenyt kovasti vielä. Päpätti keihäs mennessään, silloin se ei ole ihan pisteeksi taivaalle lähtenyt. Se optimitilanne on. 63-33. Ja on kilpailun kärkeen. On kuitenkin 2,5 metriä enemmän, mitä edellisessä kisassa on. Ja sitä edellisetkin pari kisaa on ollut vähän vaisumpia. Eli kyllä se sieltä on löytymässä, kun kesän pääkisa lähestyy. Ariana Ince, Yhdysvallat. Maansa mestari. Nakkaa sinne, olisiko tuo nyt vajaa 60 metriä. 59 ja jotain. Hänet näemme Dohassa, on siis todellakin Yhdysvaltain mestari, ja 63,5 on tänä vuonna heittänyt, eli hyvä keihää heitti. 58-84. Mua jännittää, että pitäisi päästä sinne miesten pituuteen mukaan, kun 8-17 oli kolmen parhaan johtajan hypyillä mitta. Eiköhän me hetken päästä. Kyllä mä tänne halusin myös mukaan, nimittäin 3 tonnin esteet. Suomalaislaji, meillä on Kimmo Dohassa, meillä on miesjuoksija Lontoossa. 2 vuotta sitten ei ollut yhtään ainutta miesjuoksija. Nyt siellä on muua Raitasen Topia juuri tällä matkalla. Mitä on tästä matkasta sitten tulossa? Siinä on 6 kärki erottautunut muista. Mason Furlick taitaa olla tämä juoksija, joka on porukasta jäänyt. Kun miesten kuulaan, Konrad Bugojevski heitä työnnetään ensimmäistä kierrosta. Ja sinne 22 metrin viivan tuntumaan työntää Konrad Bugojevski, puolalainen, lähenee omaa ennätystään. On toki tällä kaudella lähennellyt sitä ennenkin, ennätys tasan 22 metriä. Ja mitä tekee Bugojevski? 21.70. Aikamoinen avauspukkaus on Bugojevskiltä, on sähäkkä pyörähtäjä. Nythän nykyään suurin osa, valtaosa on jo siirtynyt tuohon pyörähdystyyliin, ja jotenkin tuntuu, että tuo tekniikka, se mahdollistaa vielä entistäkin pidempiä kaaria. Gary Hill on kova yhdysvaltalainen, vaikka Krause ja Kovacs eivät tässä kisassa ole mukana, ja yli 22 metrin. Jopa on kuulakilpailu syntymässä. Niin, me vähän pohjustettiin, että täällä ei ole kovat mukana, mutta mitäs nämä tulokset? 22 metrin päälle, kun kuula lentää. Toki se on ne tällä kaudella tiensä sinne löytänyt useasti, mutta tästä työnnöstä mitataan 22.13 mittainen. Ja samalla hän täräyttää siinä kyllä oman ennätyksen. 22.11 hänellä oli pohjillaan, kun hän oli USA:n
tai ennätys on sentään 22.44, mutta tuolla USA-mestaruuskilpailussa työnsi 22.11 ja otti kolmospaikan. Ja on näin Dohassa myös mukana, eli näitä kaaria nähdään myös Dohan puolella. Ja 5.51 oli tuo väliaika 2 tonniin, joten se tarkoittaisi semmoista 8.45 aikaa miesten estessä. Niin kuin täällä on oletettavaa, niin täällä ei näissä tässä kisassa juuri ennen Dohaa, niin ei vauhdilla hurjastella, vaan otetaan kirikamppailuja ja kiihtyviä viimeisiä tonnia. Sanoit sä, että se oli 5.51. Joo. Niin voidaan katsoa, paljon se viimeinen 1000 metriä on. Niinhän meidän Raitisen Topikin on aina se viimeisen tonnin nyt viime kisoissa kiskassu vähän kovempaa ja ottanut vähän karstoja pois. Ja nähdään, miten loppukiri kulkee. Se on arvokisoissa aina siitä kysymys, että loppu tullaan, kun kovaa matkalla ei välttämättä paukusta heti täysiä lähdetä. Liina Muuse, latvialainen, heittää keihästä sinne noin 60 metriä. 59.71 sillä kakkoseksi. Ainoastaan Haladovicilla 60 metriä puhkaistuna kilpailussa. Tämä pitäisi olla Euroopan heiniä. Viimeistä kilometriä juostaan siis 3 tonnin esteessä. Eurooppalaisilla kävi huono juttu, kun karru jäi kilpailusta pois, mutta nyt on ainoastaan Bohr ja Kebeney, yhdysvaltalaiset, mukana tässä kärkijoukossa, kun vauhti alkaa kiihtymään. Toki odotetut kaverit sieltä. Viimeistä kierrosta mennään. Siellä on Daniel Agre, espanjalainen, mukana. Sitten on Jack Seddon, Iso-Britannia. Ja totta kai Euroopalta vielä Ibrahim Esaduni, kun juostaan ne viimeistä kierrosta, ja kyllä pellit on nyt aukaistu aika vahvasti. Bohr ja Kebeney, yhdysvaltalaiseen kaksikko, ottavat eroa näihin muihin, ja ainoastaan eurooppalaisista Daniel Arke on se, joka pystyy tätä kaksikkoa siinä tavoittelemaan. Ilme on kuitenkin espanjalaisella Arkella sellainen, että nyt on vaikeuksia. Nyt ovat hapot kylvettäneet miehen kropan, yhdysvaltalaisilla kaksoisjohto. Bohr vilkuilee taakseen siihen malliin, että tässä on tulossa kyllä hänelle voitto. Viimeinen kuivaista menee siihen malliin, että Bohr ja Kebeney ottavat Yhdysvalloille tästä kaksoisvoiton. Arke taitaa olla paras eurooppalainen, jos jaksaa loppuun asti. Oho, siinä vielä oli vähän käydä Kebeneylle vanhanaikaiset, mutta taitaa ottaa kuitenkin kakkossiaan. 8.32.65 tullaan kuitenkin. Ja se viimeinen tonni, mitä tuossa laskeskeltiin, niin se oli, no meillä on meillä on vähän epävarma se 2 tonnin väliaika. Se oli se 5.51, näytti siinä kello pysähtyneen, kun ei oikein vauhtia nähty koko kisasta. Niin silloin me oltaisiin semmoisessa 2.41 tonnissa, eli ei missään ylivoimaisen kovassa tonnissa, semmoisessa tonnissa, mikä on ihan Topinkin juostavissa. Tässä kun me katsotaan näitä USA:n kaksikkoa, Kebeneytä ja Hillaryä, niin molemmat he ovat kenialais syntyisiä, ja Borheista syntynyt nimenomaan Eldoretissa tuolla Kenian harjoituskeskuksen korkealla ilma-alassa siellä harjoituskeskuksen seutuvilla, ja Scott Simmons heitä valmentaa molempia näitä tätä kaksikkoa. Kebeneillä oli aiemmin valmentajana tuttu Bernard Lagat. Nyt Simmons heitä luotsaa, ja miehet ottivat tästä kiri kaksoisvoiton, mutta meinas siinä Kebeneylle käydä vanha-aikaiset, kun aletaan rauhoittelemaan liian aikaisin, niin sitä ei koskaan pitäisi tehdä, ettei vahinkoa pääse käymään. Juoksulajeista vuorossa vielä pikaviesti. Se on kyllä varmaan ihan mielenkiintoinen kamppailu sinänsä, kun puhutaan, että on kilpailijoita. Okei, Yhdysvaltalaiset ovat yhdysvaltalaisia, ja he ovat yhtenä joukkueena varmaan kauden mittaan tuntevat ja tietävät toisiaan, mutta Euroopan joukkueessa siellä saattaa olla täysin eri maista ihmisiä. Nyt pitäisi sitten nopeasti kapulaidoida toisen käteen. Kyllä tässä ilmeisesti tehdään kuitenkin niin, että nämä maan joukkueet, nämä pikaviestijoukkueet. Näinkö se on? Joo, kyllä se näin on, että sinne tullaan niin kuin valitaan kaksi maata. No niin, se onkin järkevää kyllä. Kaksi maata, eli mulla on sellainen. Katsotaan, kun täältä on näitä starttilistoja, saadaanko me jo. Joo, kyllä se näin on, että naisissa siellä on Hollannin joukkueet ja Espanjan joukkueet, ja sitten puolestaan
miehissä pitäisi olla Hollannin ja Saksan joukkueet kapulaa kiirettämässä. Tänne on naisten listat jo saatu. Joo, ja kyllä toi on Janssen, Statia, Peter, Boone, Sednin, toi on Hollannin joukkue. Ja sitten Marco, Pesty, Sevilla, Lara on Espanjan joukkue, eli noiden joukkueiden tahdissa mennään. Hyvä, että korjasit. Ja toivottavasti tässä päästään vielä sinne miesten pituuteen, kun nyt sitten näytetään tätä naisten keihästä. Mutta wingerin heitot, nehän voivat kantaa vaikka kuinka pitkälle. Ja nyt tulee varmaan sitten Haladovicin seuraksi toinen yli 60 metrin heittäjä. Winger nakkaa keihän, ei taida kuitenkaan ihan johtopaikkaa tässä ottaa. Winger on tänä vuonna heittänyt jo 64-92 ja ennätys on melkein 67 metrinen, eli ihan kova. Ihan kova, sanotaan näin. Pitkään ollut, ja aina oli olympialaisissa jo vuonna 2008 mukana, ja pitkään ollut tässä maailman kärjen tuntumassa 33-vuotias heittäjä täällä. Kuulassa ollaan kyllä mäidytty melkoisiin mittoihin, eikä tämäkään huono ole. Darren Hill siis yli 22 metrin, 22-35, ja nyt Filipe Mihailovic työntää hänkin yli 21 metrin varmasti, kyllä, 21-04. Puolan Haratyk, hän jäi tästä kilpailusta pois, mutta hän oli alun perin Euroopan joukkueen listoilla, mutta ei nyt kuitenkaan enää ole, mutta silti mitat on hurjia, mihin Kuula tässä kaiken aikaa kantaa. Se on todella tuo pyöräilystekniikka semmoinen, että siinä saadaan vähän uusia elementtejä teknisesti käyttöön, mitä aikanaan vanhassa pakituksessa, kun katsotaan tätä sähäkkää Bukovicin toimintaa. Bukovicki työntää sinne 22 metrin tuntumaan jo toistamiseen. On kyllä karmeassa kunnossa, ja onko tässä jopa pidempi työntö kuin ensimmäisellä kierroksella, 21-70 alla. Ja nyt 21-85. Hurjaa kisaa, ja kauden pääkisa lähestyy kyllä jossain varmaan, missä lie seuraavat sitten Ryan Krauser ja Joe Kovacs tätä kisaa, ja Puola Haratyk, että hetkinen, täytyy olla hereillä, kun lähdetään maailmanmestaruuskisojen karsintaan. Kyllä on rajuja pukkauksia tässä yleisurheilun lyhytaikaisemmassa suorituksessa. Jos ajatellaan, että mikä suoritus kestää noin yhden sekunnin, niin se on toi Kuulan työntö, ja laitetaan välinettä taivaalle. Vai keksitkö vielä lyhkäisemmän suorituksen? Kyllä sitä rupeaa tietenkin miettimään, mutta on se aika lyhyt se on. Tosi mulla voi olla, että joku pikamatka päättyisi vielä nopeammin kuin joku jalka menee rikki. Ponnistukseen, jos tässä tämä kaksikko lähtisi pikajuoksutelineisiin, niin se olisi se ensimmäinen ponnistus ja takareisi pam, mutta näillä ei, näillä on reeniä takana. Aleksi Jalai keihässä, jossa kaksi naista, Haladovic ja Winger, heittäneet yli 60 metrin. Jalai voitti Euroopan joukkuemestaruuskilpailun superliigan ennätyksellään. Se oli silloin 63-46, oli tosi kovassa vireessä siinä kisassa. Tämä ei nyt ihan sinne asti kanna. Nautti silloin oikein urakalla siitä ansaitusti, ja hänen tekniikka on sillä lailla persoonallinen, että toi ristiaskel vaiheessa, että lähdetään jo hyvin aikaisessa vaiheessa siihen, ja sen jälkeen tuki maahan ja keihäs oikeaan kulmaan taivaalle, ja tuo Euroopan Superliiga oli se hänen läpilyöntikisansa, ja hän on tullut tähän kansainväliseen keihäselittiin mukaan, mutta ei nämä mitään mahdottoman pitkiä kaaria, on ihan sellaisia kaaria, mitkä on suomalaisnaistenkin saatavilla, kun kaikki loksahtaa kohdalle. Mihailovic työntää, ja mikä kisa, tämä on kova kuulakisa, siinä vastaa nopeasti. Aina kun kuullaan, on nyt se rullaa sinne kohti kahta, mutta aika lähelle tullaan. Kyllä hurjaksi on mennyt kuulan työntö. Paljon oli lukemat nyt näin. 21-60 siitä saadaan tulos. Filipe Mihailovicille. Kroatia on kova heittomaa. Me nähtiin äsken siellä
Perkovicin toimintaa ja sitten siellä on myös keihäheitossa naisten keihäheitossa Sandra Kolak ja kaikki tuntuvat olevan iskussa, kun Dohan maailmanmestaruuskilpailut lähestyvät. Mihailovic jää parikymmentä senttiä hänen omassa nimissään olevasta maansa ennätyksestä. Ja nyt sitten tähän pikaviestijoukkueeseen, pikaviestikilpailuun. Tästä saadaan esittelyyn Euroopan tämä toinen joukkue, eli Marco Sevilla Vestu Lara, Espanja. Espanja. Ja sitten Yhdysvaltain toinen joukkue, Brian Smith, Akinosun Henderson. Akinosun muun muassa, joka vie kapulaa sitten aikanaan, juoksi jo täällä kertaalleen satasella. Sitten Janssen, Statia, Peter, Boons ja Sedni. Ja se on Hollannin joukkue, kova Hollannin joukkue. Ja Yhdysvaltain nimellinen ykkösjoukkue, onko se sitä kisassa? Davis, Johnson, Parker ja Jefferson. Se on numeroltaan ykkösjoukkue, mutta kyllä kun me katsotaan tuon niin sanotun kakkosen kokoonpanoa, niin siellä ne kovimmat syövähampaat kyllä on. Eli Bryant aloittaa siellä USA 200 metrin mestari. Kolmososuudella Akinosun 103, eli kyllä se on vielä se kovempi joukkue ja vaihdot tietysti ratkaisee. Hyvä vaihtoharjoitus. Varmastikaan ei kuitenkaan USA juokse tällä kokoonpanolla maailmanmestaruuskilpailussa eikä juoksekaan. Mutta Hollannille ja Espanjalle tämä on tärkeä kenraaliharjoitus. Mielenkiintoinen kokoonpano. Siinähän tässähän amerikkalaisilla antaa vielä myös mahdollisuutta sinänsä taktikointiin, laittaako kaikki munat yhteen koriin vai jakaako heidät tasaisesti. Yhdysvaltain tämä kakkosjoukkue, nimellinen sellainen, ottaa kyllä kilpailussa johdon. Eurooppa pistää siinä vierellä kampoihin. Euroopan ykkösjoukkue juoksee siis ulointa rataa. Yhdysvaltain kakkosjoukkue siinä toiseksi ulointa rataa. Yhdysvaltain kakkonen on tällä hetkellä johdossa, kun tullaan kolmatta osuutta, takakarjan osuutta. Akinosun Yhdysvalloilla, Sevilla Euroopalla näissä ulkoratojen joukkueissa. Ja näin Yhdysvallat, onko tulossa tässä kaksoisvoittoon vai pääseekö sieltä heittämään Eurooppa vielä Sedninen muodossa kapuloita rattaisiin? Ei taida pystyä. Kaksoisvoitto tässä Yhdysvalloilla on tulossa. Kyllä, ykkönen ja kakkonen, eli pisteitä 9-7 Yhdysvalloille ja Euroopalle 6-5. Ja hirmuisen kova vauhtia tässä ei kuljettu ja vaikka juoksijat, matkavauhti sinällään oli vauhdikasta, mutta vaihdoissa oli vielä viilaamisen varaa. Niitä ei ollut erityisesti tätä kokoonpanoa varten varmaankaan harjoiteltu, varsinkin tuo viimeinen USA-joukkue Akinosun Henderson vaihto, niin siinä Henderson joutui ottelemaan tosi paljon ennen kuin pääsi liikkeelle ja kuitenkin piti kärkipaikkansa ja niin piti USA:n kakkosjoukkue kärkipaikan. Siellä Jefferson hyvin pitää juoksua koossa, vaikka aistii, että siellä Sedni sieltä kulman takaa on tulossa rinnalle, mutta USA:lle pikaviestistä kaksoisvoittoja, jos ajatellaan näitä etukäteisasetelmia tässä USA-Eurooppa-ottelussa, niin kyllähän nimenomaan pikajuoksut on niitä, joita laskettukin, että USA vie, ja tämä meni nyt kyllä käsikirjoituksen mukaan. Yhdysvallat juhlii tätä pikaviestien kaksoiskilpailua. Tässä vielä nuo pisteet, jotka menevät toisin kuin Ruotsi-ottelussa, jossa on ikään kuin eri logiikalla jättävät pisteet viesteihin, niin nämä menevät samalla logiikalla kuin muutoinkin. Ja tuossa kakkosjoukkueessa oli USA-mestaruuskilpailujen finalisteja, kolme kappaletta, Akinosun, Smith ja Bryant ja sitten Henderson siihen täydennyksen. Kaladovic keihässä nyt tuulettaa ja nyt lentää sinne lähelle 65. Hauskaa steppailua, pikkusen se näytti aukeavan tuonne oikealle tuosta kuvakulmasta katsottuna, eli kärki vähän karkas, mutta oli tähän huomattavan tyytyväinen kuitenkin ja
Ajattelin, että meneekö. Oletteko vähän pidempään? Me olisiko vielä liitänyt vielä pidempään. Meni melkein 6-5, mutta tämä on hänelle helpottava tieto, koska pari edellistä kisaa, ne ovat olleet aika susia. Ja nyt alkaa kauden pääkisän lähestyessä, niin alkaa tekniikka loksattelemaan kohdalleen. Ja luonnollisesti kannustusjoukot paikalla, kun valkovenäläisistä kyse. Ilillä tuo mahtava 22-35. Bukovietski on lähennellyt 22. Meneekö nyt yli? Riittääkö tämä sen rajan puhkaisemiseen? Uskomaton kuulakilpailu kyllä. Kaikki venyvät sinne lähelle omaa parastaan. Ja kun se oma paras on jo valmiiksi sen verran kova, niin tässä ihmetellään kyllä melkoisia metrilukuja. Konrad Bukovietski, 21-92. Kovassa on iskussa ja maamies Harätyk kattelee kotosalla, että oho, nyt on maajoukkue toveri iskussa. Täällä ollaan yhteisiä joukkueen jäseneitä nyt maasta huolimatta edustetaan Eurooppaa. Kyllä hänen tekniikkansa on kyllä ihaltavaa ja tuossa pyörähdystekniikassa, niin siihen kun saadaan ikään kuin semmoista pientä esijännitystä elastisuutta mukaan, jolloin saadaan vähän sinne ikään kuin kiristyksiä valmiiksi ja sinne ikään kuin varastoitua semmoista elastista energiaa tuon tekniikan avulla, niin silloin kuula voi singahtaa pitkälle. Hänellä on kyllä tekniikka, on toki voima-arvot, nehän on ihan käsittämättömät, mutta myös tekninen osaaminen on vahvaa. Mesut Peser on hänkin työntänyt tänään liki 21 metriä. Nämä ei ehkä ihan sinne riitä. Mua nyt huolestuttaa toi pituuden tilanne, kun sitä ei näytetty. Mä veikkaan, että olisiko ohjaaja, paikallinen ohjaaja tai paikallinen, mutta tuolla paikallisilla hommia tekevä ohjaaja unohtanut tämän miesten pituuskilpailun. Hyppäjät varmasti ovat poistuneet kyllä jo stadionilta, eli kyllä. Näytetäänkö meille kuvaa paljastetaan siitä? Paljastetaan se nyt sitten, kun siitä on tosiaan niin kauan aikaa, eli kun 8-17 oli se johtotulos, niin se jäi myös voittotulokseksi. Kolme miestä hyppäsi 8-17, Simpson, Tentoglu ja Kaceres. Mihailevicin työntö katsotaan nyt, se voi lentää vaikka minne, se lentää sekin hyvin sinne 21, no tätä ei mitata, mutta paremmilla toisilla hypyillä. Simpson siis ykkönen, Tentoglu kakkonen ja Kaceres kolmas. Hyvin harvinainen tilanne, että kolmella kilpailun kärkimiehellä tasan sama voittotulos. Tai johtotulos, mikä nyt tulos kenellekin oli, ykkös, kakkos tai kolmas tulos. Se oli nimenomaan se kuuluisa MM-kisojen karsintarajatulos, tai ei vaan siis tulosrajatulos. Ja kyllähän tässä edelleen mun ajatuksiin tulee se, että kun on Kristian Pullin loppukautta katsonut ja Roni Ollikaisen loistava Espoon kisa, niin Bukovietski, ei se ihan kaikki sinne 2-2 mene. Ei me ihan kaikki, niin kyllä siinä semmoinen olo tulee, että heillä on ollut hieno pituuskesä ja olisi se ollut mukava, että olisi kisa lippukin sieltä tullut, mutta ei varmaankaan, he ovat se viimeinen ranking-tulos, jolla nyt alustavasti oltaisiin sisään menossa tuonne Dohan on 8-10 ja Kristian on tänä vuonna hypännyt 8-05 ja Roni 8-04, eli saattaa niin olla, että he eivät matkaan pääse, mutta kyllä tämä kausi joka tapauksessa kertoo heille sen, että ei muuta kuin uutta matoa koukkuu ja kohti olympia- ja Euroopan mestaruuskisan vuotta. Ensi vuonna on arvokisoja kahteenkin kertaan ja ei muuta kuin molempiin mukaan vaan. Daryl Hill, 22-35 siis. Se mahtityöntö. Ja 22 metrin nauha, se joudutaan varmaan tänään uusimaan. Se on sen verran kulunut joku sinne. Kuulaa putoa yksi toisensa jälkeen. Onneksi vähän niin kuin saa ylikin, niin ei kaikki osu siihen. Miesten kuula ja naisten keihäs kenttälajeista käynnissä. Miesten pikaviesti vielä jäljellä. Siinä taitaa, sulla oli tieto näistä, Hollanti ja Saksa taitaa olla miesten joukkue. Joo, kyllä. Hollanti ja Saksa. Ne onkin kovat joukkueet matkassa mukaan. Ja tässä kun näitä lähtölistoja tippuu pikaviestiin,
niin siellä on muun muassa Yhdysvalloilla Mike Rogers viemässä ykkösjoukkueen kakkososuutta. Ja toi Hollannin joukkue alustavasti, mikä on ilmoitettu, olisi sulla olemme saatu jo juoksujärjestyksiä tänne. Hollanti on nimittäin tänä vuonna juossut erittäin kova tuolla Lontoossa. Lontoossa erittäin kova maan ennätyksen 37.99 ja se on kyllä hurja aika. Saksan tämän vuoden paras notaros toistaiseksi 38.39, USA:lla 38.07, eli kyllä nyt pikaviestissä nähdään kovaa kyytiä ja kun saadaan vielä kohta tietää, että ketä siellä juoksee, niin voidaan siitä vähän enemmän teille kertoa. Mesut Peser. Kuula ringissä, joka on kohdellut hyvin kuulamiehiä. Hänkin sinne päälle 20, mutta ei paranna. Nyt noi on tullut noi pikaviestijoukkueet. Kyllä USA-joukkue on kova. USA juoksee järjestyksessä Demek Kemp, Mike Rogers, Isaiah Young ja Christopher Pelcher. Eli siellä on todella kovia menijöitä. Ja tuossa toisessa USA-joukkueessa Brandon Garnes, Cameron Parrell, Cordero Gray ja Chris Royster. Ja tuo Saksan kova joukkue juoksujärjestyksessä Julian Reus, Joshua Hartman, Roy Smith ja Marvin Schulte. Ja tuo Hollannin joukkue Joris van Kool, Tammy Burnett, Hensley Paulina ja vanha tuttu Surandi Martina. Viidettä kierrosta Mihailovic. Ja hänkin pukkaa jälleen sinne päälle 21, mutta avistuksen rispaantunut punainen lippu nousee ylös. Ei niin, että se nyt olisi tämän päivän aikana kulunut. Ei pysy mies vaan ringissä. Tilanne nähdään tuolla 15 lajin jälkeen. Eurooppa jälleen vankistanut johtoa. Kyllä tuota kuulantyötä kun katsoo, niin se nimenomaan Pukovicin tekniikkaa. Siinä on hyvä rytmi, siinä on hyvä rentous, äärettömän hyvä tasapaino. Kiihtyy kyllä mallikkaasti tuonne loppuun. Ja vaikka nyt ei oma onnistunutkaan, niin siinä on palaset kohdallaan. Se on haastavaa noiden vahvojen jäsiköiden, niin pitää se rytmikkäänä rentona ja kuitenkin tasapainoisena ja pysyä sitten vielä siellä ringissä eikä astua perään ja yli. Tämä rinki kuitenkin, se on hyvin pieni rinki, se on vain semmoinen 2,1 metriä taitaa olla, se halkasi aika tarkasti, niin siinä pysyminen näille isoille jässiköille, niin se on haaste. Jos työnnettäisiin kiekkoringistä, niin menisi heti taas jo paljon pidemmälle. Darryl Hill. Ei ihan sellaista ilotulitusta, mitä nuo kaksi yli 22 metrin työntöä olleet. Alkaa olla takki jo vähän tyhjä. Ja tässähän tämä rytmi on aika nopea näille kärkimiehille. Kun koko ajan putoaa yksi pelistä pois, niin se tahti on tiiviimpi kuin normaalikirjassa. Oikein hyvä havainto. Eli kyllä se silloin tekee haastavaksi vielä panostaa näihin viimeisiin työntöihin. Ja Hillinkin olemus oli vähän sellainen, että eiköhän toi mun yksi merkkaus jo riitä teille. Joo. Pari viikon päästä nähdään taas. Peser mukana, nyt työnnetään siis viimeistä kierrosta, 20.99 hänellä alla. Ei paranna. Neljä miestä siis mukana viimeisellä kierroksella. Sieltä putoilee yksi toisensa jälkeen pois, kunnes neljä ovat mukana enää ja neljä parasta. Bosnia-Herzegovinan työntejä, kun nähdään pallo ilmassa ja Bosnia-Herzegovinan nimi tuolla, niin kyllähän tässä vähän jalkapalloakin tulee mietittyä. Eli siinä meidän päävastustaja hukeilla seuraavissa peleissä. Kyllä. Mesut Peser 20.45-20.99. Näinkö se oli, että siellä valmentajakin vaihtui? Kun 15 lajia tosiaan käyty 37. Huomenna on kyllä tosi mielenkiintoisia lajeja tarjolla. Britton Rees muun muassa hyppää pituutta. Yksi tämän taiston isoista tähdistä suomalaisista, Korte ja Rickardson, huomenna mukana. Elander ei siis olkapäävamman vuoksi ole mukana. Filipe Mihailovic
Vieläkö tästä pystyisi parantamaan vähän sinne sektorin oikeaan laitaan? Saa nähdä, onko mittauskelpoinen. Ei ole. Kaksi työntäjää jäljellä. Ja se oli Kimmoselta hyvä analyysi toi, että kun tässä putoo koko ajan miehiä pois, niin nämä tulee niin kova tahtiin nämä työnnöt, että hyvin epätodennäköistä on, että enää parane. Ja kohta Pukovitski näyttää tämän meidän arvioinnin täysin vääräksi. 21-92 Pukovitskillä siis taulussa. Voittoon vaadittaisiin aivan järjetön ennätyksen parannus. Ihan siihen ei Pukovitski kykene tänään. Punainen lippu nousee. No, ei siinä parannusta olisi tullut, mutta komeaa sarjaa se olisi piirtänyt. Pärjää hyvin, aika hyvin täällä isojenkin poikien kisassa, koska hän on tämän vuoden nuorten Euroopan mestari tuolta Gävlen ja EM-kisoista, niin on sanansa sanottavana jo aikuistenkin kisoissa. 22-vuotias ja myös universiadien mestari aiemmin tältä kesältä. Tuon vakas kunnossa on ollut työnsä jo Brysselissä edellisessä kilpailussa 21-91 ja nyt 21-92 tasaisen varmaa. Muista, kun Bukovietskin näki silloin ensimmäisiä kertoja muutamia vuosia sitten, taisi olla, oliko just 18 täyttänyt. Sanotaan, että kaveri näytti siltä, että jos olisin ollut myymässä jotain, niin en olisi ihan ensimmäiseksi papereita kysellyt. Oli kyllä aika komea ilmestys 18-vuotiaaksi jo. Nythän toimitsijoille kertoo, että tehkää hommat loppuun asti vaan, että mitatkaa silti. Haittaa hommiin. Niin, en mä ylistää astunut. Ei tämä toki, ei varmasti. Okei. Okay. No, ei siinä. Laitetaan sillekin mittaa. Mutta 21-92 on tuo Pukovietskinkin paras. Ei se niin pitkään ollut, ei. Ei se meni, siinä meni nyt urheilija ja toimitsijoiden ajatukset sekaisin. Ja let him throw, man. Antakaa Hill heittää tai työntää. Pukovitski ryhtyi nyt siellä kuulakilpailujen lajinjohtajaksi. Mikä siinä, jos on? Ei ole tuloksellista, ei ole vielä kilpailujohtaja, mutta on lajinjohtaja kuitenkin. Ainakin asen. Tässä Demek Kemp, Yhdysvaltain ykkösjoukkueen avausviestin viejä. Mike Rogers kakkonen, Isaiah Yang kolmonen ja Christopher Belcher vie ankkuriosuutta. Viimeinen juoksulaji tälle illalle. Sitten Saksan kova joukkue, Euroopan kakkosjoukkue nimellä. Juliana Reus, Joshua Hartman, Roy Schmidt ja Schulte vie viimeistä osuutta. Yhdysvaltain kakkosjoukkue, Brandon Carnes, Cameron Burrell, Corrido Gray ja Chris Royster viestinviejinä. Ja Eurooppa eli Hollanti. Joyce Van Gogh, Taimir Burnett, Hensley Paulina ja Surandi Martin. Kovia eurooppalaisjoukkueita, kovia amerikkalaisjoukkueita. Nyt nähdään kyllä todella hieno kilpailu. Ja toki tässä yhteydessä, kun Hollantiin näytetään, niin äsken taisin sanoa, että Hollannin naiset hioivat kenraaliharjoitusta kuntoon, mutta toki sieltä Daphne Skippers puuttui heidän kokoonpanostaan. Hänet varmasti nähdään sitten maailmanmestaruuskisoissa mukana. Se takasuoran osuus hänellä on ollut tavaramerkkinä, se on ollut kova. Tässä lähtevät hetken kuluttua miehet liikkeelle. Voittajalla siis 9 pistettä, sitten 7, 6 ja 5. Viestien pisteen, joka on lähtökohtaisesti tasaisempi kuin kenttälajeissa. Ensimmäisellä päästään myös liikkeelle. Avausosuudet aika tasaisia, mutta sitten Demek Kemp, Yhdysvaltain avausviestinviejä. Tuosta ykkösjoukkueesta antaa kapulainen Mike Rogersille ja hyvin ne menee, mutta tasaisesti ollaan mukana. Yhdysvallat takaa suoralla kiihdyttävät sellaisen lentoon, että saavat kapulat
sijoilla 1 ja 2 eteenpäin. Kolmansia osuuksia viedään Isaiah Young ja Corrado Gray, yhdysvaltainen viestin viejänä. Sitten ankkurit vauhtiin, mutta hyvin tulee Hollanti ja hyvin tulee Martina. On kilpailun johdossa. Siellä tulee vielä Saksakin taustalta, mutta Surandi Martina ei vaara mitään tällä yhdysvaltainen joukkueen, jota Isabel Virgil ruotsaa. Kädet ylös ykkösenä maaliin. Euroopan sijat 2 ja 4. 38-26 on voittoaika. Se on kova aika siihen näiden, kuinka paljon USA, nimivahva USA vaihtaa päälle, eli ei näitä vaihtoja ei ollut hiottu. Peltset näyttää, että tämä meni nyt ihan vanhasta muistista ja tuuletus on komea. Jos tuota hidastuksia tulee, niin nähdään, että päälle meni useimmat heidän vaihdot ja nyt lähinnä tässä hidastellaan näitä kohtuullisen näyttäviä tatuointeja, mitä kaikkea sieltä löytyykin. Peltser on siis USA:n edustajana myös henkilökohtaisella 100 metrillä, oli mestaruuskilpailujen kolmas. Ja hänen juoksuja tullaan Dohassa sitten näkemään ainakin jonkin verran. Haladovicin johdossa mennään. Haladovic oikein suorastaan tuuletti tuota omaa heittoa, mutta nyt heitetään viimeistä kierrosta ja Wingerillä viimeinen mahdollisuus nyt sitten ottaa jopa lajivoitto tästä. Ne olisivat ihan metrit otettavissa ja silmät näyttävät sen. Keihäs näyttää sen lopulta, että nyt on ihan sentti peliä. Meneekö naisten keihässä voitto Yhdysvalloille? Se on lähellä nyt. Winger saa kyllä hyvin kyllä miltei kauden parhaaseensa ihan 6-5 tuntumaan.